No niin, season 2, episodi 1. En tiedä, uskoko meistä kolmesta kukaan, että tämä päivä koittaa, että päästään niin sanottu uusi tuotantokausi avaamaan, mutta täällä sitä grafilalla ollaan ja itsellä viime viikolla oli vielä melko pelonsekaiset tunteet, että mitähän tästäkin tulee. Tänään oli hyvä fiilis, kun kävin aamulla kanttarelle ja poimimassa tuolta Leppävedeltä ja löysinkin niitä ihan mukavasti, niin innolla odotan tätä kautta. Mites jätkät? Tässä nyökytellään toista mielellään sille, että ei varmaan liitä pelkästään nyökyttely siihen, että kovaa innostus vaan. Koitellaan pallotella vuoroa. Vielä. Niin, niin paljon asiaa. Kyllä. Hei, niin ihan mielenkiintoisia odotuksia. Hauska tehdä tämä podcastia. Todennäköisesti viimeistä kertaa niin kuin alle kolmekymppisenä, eli parikymppisenä kloppina. Ja laittaa tämä niin snapback-lippalakkikin tähän korostamaan sitä, että mä oon niin nuori jätkä vielä täällä vanhojen setien seurassa. Mutta ei siinä kauaa nokka tuhise. Sanotaan, että kiekon osalta niin nopeasti tulee taas tämä kausi. Tai se, että jollain lailla kun viime kerralla ollaan nauhoitettu, onhan siitä aikaa, mutta tuntuu kuin se olisi eilen ollut. Eli äkkiä meni, kulkaa taas kesä ja kiva kaikin puolin, että kiekko alkaa taas vallata tietyllä tavalla ajatuksia omasta aivotoiminnasta, jos näin voi sanoa. Sama. Ei tässä. Miten muuten se pesäpaloottelu meni? Johon sä lähit sen kesäspesiaalin jälkeen. Itse asiassa voitettiin se peli kotiutuslyöntikilpailussa. Henkilökohtainen suorittaminen vähän, jos me nyt sen verran voi kertoa tässä off-topickia. Niin saatiin sinne tosiaan vielä ihan niin kuin lyömävetimet. Tuossa naapuri lainasi meille pelivermeet ja pelasin itse Sotkamon Jymyn pelipaissa, millä on voitettu aikanaan Suomen mestaruuksia. Ja löin oikeasti ammattimiesten vehkeille ja ajattelin, että nyt tehdään kunnia tälle paijalle ja pistetään niin kuin oikeasti höpinää tötteröön. Lähin kärkietenijäksi ja kolmaselta kotiin tullessa niin räpäytin takareiden silleen, että kaksi viikkoa. Ei vaan kun on lähellä. 10 metriä itse takareisiin. Mutta sitten siinä sitten keskityin palautusjuomiin ja kuitenkin kasasin itteni vielä puolikkaalla takareilla, koska mentiin kotiutuslyöntikilpailuun ja pelimiehen näpillä. Niin toi meille yhden juoksun lisää, joka oli kuitenkin aika käänteentekevä. Momentum siirtyi siinä hetkellä ja niin kuin saatiin aihetta juhlaa koko loppukesällä. Tosiaan kaksi viikkoa sitten tuli padeltaukoa, joka näkyy nyt ehkä tässä syksyn edesottamuksissa, mutta kyllä se siitä pikkuhiljaa löytyy sekin. Kuulostaa kyllä aika pontevalta suorittamiselta. Joo. Mä en tiedä mitään, mutta mikä katsoin Stranger Thingsia, Netflixiltä. Se oli kyllä hyvä se. No ei, tämä on ihan järkyttävää, kun en mä niin koskaan jäänyt noihin TV-sarjoihin koukkuun mitenkään tässä, mutta nyt on nimittäin katsottu, kun aloitin, kun mä sen katsomaan, otin Netflixin itselleni niin 2 viikkoa sitten. Mm. Ja sitten jos on töitä tehty kuitenkin ja keikkaa heitetty ja muuta, niin siinä aamulla 5 aikaan jaksolle Stranger Thingsia ja sen jälkeen 6 jälkeen voi lähteä sitten kömpimään tuonne työmaalle, että tai tänne työmaalle, täällä me nauhoitetaan, niin se on kyllä rajua puhua. Mun neloskausi menossa, koska nyt joutuu taas sitten vitostahan ruvetaan vasta nauhoittamaan, että se näkyy varmaan joskus parin vuoden päässä. Veikkaan, että ensi vuonna tulee ulos. Tuo korona vähän viivästytti tuo näiden uusimpien kausien tuloa, mutta eiköhän se nyt ole päiväjärjestys taas palautettu ja saadaan vähän nopeammin. Mutta on poskettoman hyvä sarja ja hienosti jäi kyllä leijuu siihen. En spoilaa, mutta sanotaan, että hienosti jäi leijuu niin, että vitoskausi on varmasti. Ja loppuaika menee jäähallilla, sitten siinä vaiheessa poika pelaa kiekkoa. Siellä eilen oli taas harjoituspelejä, ensi viikonloppuna lähdetään Ouluun. Ja meillä on maalilla ollut kaikki, että vakavaa on. Mä oon sanonut pojalle, että ei saa tuulettaa, tuossa oli silleen niin räyhäköitä, mitään ihan älyttömiä, että ei mitään provosoivia, niin se nosti silleen 30 senttiä kättä ylös, se oli itse soittamassa levyjä siellä, niin unohin soittaa maalilaulun, niin leukava päättäen sieltä 10-vuotias rintaperillisen, niin isi, missä oli maalilaulu? Mikäs siellä toimii maalilaulu? Se on semmoinen sämplätty Matti Teppo, että portion pois, eli porttarit, niin kuin nykyään sanotaan, ja tunne kuinka vauhti kiihtyy. Ai että, päästkö itse osallistumaan tähän niin valintaprosessiin? se oli, kiitos vaan Puffin Torstille, niin se tuli ihan niin kuin Manulle illalleen tuossa, ja se oli oikeasti hyvä, että kun eilen kun Lompsa heilu S-kiekkoa vastaan siihen koko joukkueella, niin sitä jouttiin soittamaan koko ajan siihen, mutta ensimmäinen meni vähän ohite, kun just kerkesin istua penkkiin, kun sanottiin, että kaikki valinnan otteluun. Ensimmäiseen erään ja sen jälkeen niin ei mennyt kuin 10-15 sekuntia, niin ensimmäinen veto sitten kilahti sinne toiseen päähän. Ja sitten semmoinen kevyt tuulta, se nyt katteli sinne pleksille, ja joku sitten, että maali tuli tuossa, että se on sitä maalilaulua. Mutta eihän ole latautu koko maalilaulua vielä tähän koneelle.
Olitko sinä joukkueen johtaja? Ja totta kai jo, kuulun joukkueen johtajana ollut sitten. Joo, ja ihan hauskaa puhua. No joo, mutta kesä on mennyt ilmeisen mukavasti. Joo, aivan mahtavasti. Pelkkiä onnistumisia koko kesä ajan. Että kerännyt energiaa tähän syksyyn. Ja aivan siis ihan pelkkää energiaa. Ja ottanut aurinkoa ja ottanut D-vitamiinit pois tuosta. Niin kuin semmoinen hyvä niin kuin, on siis aivan mahtava olo. Kiitos vaan kysymystä. Aivan mahtava olo. Semmoinen oikein raikas. Semmoinen, kun varmaan ihmiset katsotte sitä videoa, niin kuin näkyy päälle päin. Niin kuin mies nauttinut kesää ja nyt pystyy niin kuin taas lähteä näihin syksyn haasteisiin. Eli hyvin voivan keski-ikäisen miehen perikuva. Joo, luetaan keskustella jääkiekossa. Vaan mietin vielä yksi tarkentaa, että voiko olla niin kuin valmiimpi epäonnistumaan nyt syksyn? No ei oikeastaan, tässä on niin paljon taas sattunut ja tapahtunut tässä kuin kesän aikana tuossa. Viimeinen kaneetti oli se, kun piti Toyota ostaa tuohon Jarikseen, joka hinta on oikeasti 150 maksaa se auto. Sakkorenkaat oli alle, niin ei sitten joku ihme rengaskoko oli semmoista oikein pienet semmoista kottikärryn pyörät. Nehän nyt Jyväskylästä nyt ensinkään löytynyt semmoisia pyöriä kuin yhdeltä, ne maksoi 500 euroa ja sitten mä sanoin sinne paussulle, mikä on tuolla siellä Puuppulassa ja sieltä kyllä löytyy, pyörää löytyy alle ja paino on siinä, nekin maksoi 350 euroa, niin tässä oli niin kuin ne viimeinen kaneetti tähän näin, että niin kaikki raatkin meni siihen. Se auto arvo nousi sitä 150, niin heti niin kuin saman tien 500 euroa. Kyllä, niin monesti vanhoille Toyotillekään. Niin. Pitemmittä löpinöitä, niin lähdetään tykittämään ensi kauden mietteitä Jypin tiimoilta ja aikamoisessa myllerryksessä viime kauteen verrattuna on ollut sekä valmennus että rosteri. Tuossa kun katsoo, niin no maalivahti, kaksikko, nuoret miehet on säilynyt, mutta sinne on tullut vahvistuksia. Puolustukseen on tullut uutta verta ja etenkin tuonne hyökkäyskalustoon, niin sinnehän on saatu sitten vahvistuksia niin, että heikompaa hirvittää ja joskus ilta yön tunteina, kun ei ole unta oikein meinannut saada, niin miettinyt, että mistä kaikki tämä raha on saatu näiden hankintojen suorittamiseen, mutta en ole tilanteesta yhtään pahoillaan, koska kielihän tämä myös siitä, että ensi kaudella Jyppi haastaa vähän eri tavalla sitten liigajengejä kautta maan kuin mitä viimeisen parin kolmen kauden aikana. Mitkä on mietteet yleisellä tasolla kaudesta 2022-2023 ja Jypi Jyväskylä? Mä kävin siellä kickoffissa itse kääntymässä, ajauduin sinne kanssa touhuamaan. Ja siinä tietyllä tavalla haastatellessa noita visseleitä, pelureita, sinne kävi Rooba, turkulainen Niku ja uusi Josh Teves kääntymässä nurkilla. No Tevesiltä nyt en hirveästi voinut kysellä yhtään mitään, mutta ainakin siinä oli viesti se, että nyt on niinku reenattu kovaa. Ja mitäpä ne meikäläisille valehtelisikaan? No niinpä. Tai toisaalta ehkä se on niin vakio vastaus, mutta sanotaanko, että samaan aikaan kun pojat tulee siihen huohottamaan ja hengästyneenä kertoo tarinaa, niin ei ne niin ihan palturia puhuu. Ja musta tuntuu, että tuohon on tullut varmaan aika erilainen off, siis mihin on tai en mä tiedä minkä verran on reenattu sitten aikaisemmin muiden kanssa, mutta voisin kuvitella, että tämä uusi valmennusjohtokin on tuonut siihen ainakin tietyn tyyppistä kulttuuria lisää, että nyt panetaan niin kuin hikeä niin, että ropi näkee. Pakko kysyä tässä välissä, miten oliko Josh Teves, oli kuullut pelkkää hyvää kaupungista etukäteen ja joukkueesta ja tykkää olla tämmöistä vähän pienemmässä kaupungissa ja viihtyy tosi hyvää. Ja mä just mietin sitä, että taas Teves tulla noin 10 minuuttia sinne hallille ennen kuin pääsin sitten estradille heiluttelemaan henkilöille, että ei. Very nice city. Kyllä. A lot of nice people out there. Joo. Että sieltä tuli kyllä suhteellisen positiivinen. Hyvän kuvan jätti itsestään, sanotaan näin, mutta tietyllä tavalla niin vastauksien perusteella olisi voinut haastella ihan ketään vaan kanadalaista. Että tavallaan se olisi mennyt läpi kuin väärä rahaa, että vaikka se olisi saanut vaan oikein aksentin, niin vastaukset oli kyllä niin kuin valmiiksi tiedossa. Ne olisivat kirjoittaneet etukäteen yhden. Sitten vaan se. Niin kuin sieltä kuit. Oh really? Yeah. It's really nice to have you here. Good luck for the season. Kyllä. Joo. Mutta ainakin siitä siis oli kyllä innoissa, että
joukkoissa nyt on jonkun verran kanadalaisia. En tiedä, että onkohan Jypissä ikinä ollut näin montaa kanukkia samaan aikaan rosterissa? Ei taida olla. Mietin tuossa harkkapeliä Hippoksella katellessa perjantaina, niin mietin ihan samaa, että kyllä taitaa olla jonkun sortin ennätys tämä kanadalaisten rynnäkkö. Kyllä. Ja siltä osin, eiköhän kuulkaa pojat tekemistä keskenään ja TVS löytää sitä varmasti niin kuin sielun veljettä, jos ei mitään muuta. All very nice people and nice to have you here. I have only good things about the city. Kyllä mä luulen, että aika helposti kaveri joukkueeseen sopeutuu, kun siellä on kuitenkin on Plättiä, Gardineria, Kristofferia, niin eiköhän ne. Aivan varmasti joo. Ja tuntuu muutenkin, että tällä tavalla, niin, no ehkä silloin viime vuonna mä muistelen, kun tästä puhuttiin, niin silloinkin jotenkin hehkutin sitä, että oli hirveän niin kuin positiivinen yleisilme siinä alkukaudesta. Kyllä. Niin nyt on vähän samaa vibaa, että kyllä siinä kuule nauraskeltiin ja vähän kikkailtiin. Ja sellaista poikamaista kujeilua oli havaittavissa sillä hallilla. Että mä muistan sitä jossain vaiheessa niin kuin viime vuoden podcastissa, on tietenkin, enpä nyt muista, missä jaksossa sitä puitiin. Mutta se, että kuinka paljon ilakoijaan sillä vaihtoehtiossa ja miltä se näyttää se joukkue ulospäin, niin siinä oli tiettyjä apeuden hetkiä, mitkä ehkä kuuluukin siihen hommaan, että talvella jos tulee lunta tupaan ja on ulkona pimeätä ja ei oikein maistu, niin se myös herkästi näkyy pihalle päin. Ja nyt tuntui siltä, että oli niin kuin iloa ja vilskettä sillä reeneissä ja vähän semmoista sopivaa mukavaa tökkimistä puolin ja toisin. Ja näytti siltä, että oli kivaa pelata. Joo, samaan kiinnitin huomion Suolahdessa sekä Hippoksella harjoituspelit. Niin, siellä jätkät keskusteli jäällä keskenään. Ennen aloitusta vaihdettiin vähän ajatuksia. Siellä keskusteltiin vaihtopenkillä, tultiin vaihdosta, niin juteltiin. Valmentajat oli aktiivisia, etenkin Nemo ja Jukka. Ja valmennus kyllä kertoi sitten vaihtojen jälkeen ja ennen tärkeitä aloituksia, että miten tullaan jäällä toimimaan. Et kaikesta paistoi kyllä semmoinen yhteen hitsautunut joukkue jo tässä vaiheessa. Et siellä tosissaan niin ei kynttilää vakanalla pidetty, vaan aika avoimesti juteltiin. Ja sitten myöskin pelin käydessä niin siellä ohjeistettiin kaveria, että aika paljon viime kauteen verrattuna niin pelaajat käytti ääntä jäällä. Että hyviä signaaleita minun mielestä. Mä oon nähnyt muutamat treenit tuossa, no niin, sekä kuivaa että jäällä, niin kyllähän siellä on menty ihan järkyttävän kovaa. Että siellä niinku, mä en tiedä, missä kunnossa Plätti on, sehän asustelee tuolla Tampereella, kun siellä on suomalainen vaimo. Että varmaan aika ajoissa tuli tänne, mutta kyllä se oli sen verran näkynyt. Sen näköinen kaveri tuli tässä yhden kerran sieltä puukin jäältä pois, että se ei oikeasti tiennyt, että missä päin se Tampereissa on. Sen jäi nojailemaan seinään siihen ja Rautakorpi sille jotain käskytti siinä. Mä katson siinä, että nyt nimittäin kun 3-7 kaveri, niin laitettiin suhteellisen koville. Sama on sitten tässä ilahduksella kattunut, kun Juuso Puustinen ei kuitenkaan, niin se on vähän semmoinen hyytelömäinen jätkä aina välillä sille, että oikein tiedä, että mitä se on, mutta sekin oli muutaman kerran sitä, siis mun mielestä on todella kovassa kunnossa, että en mä niinku noin sujakassa semmoisessa ajokorrakunnossa ole sitä nähnyt niinku käytännössä koskaan. Et siellä on niinku ihan oikeasti veitty sitä kuntoa ihan järkyttävät määrät ja sitä semmoista niinku äijäkiekkoa, niin sanottua äijäreenaamista. Et välttämättä itse henkilöön niin paljon ei ole tässä vaiheessa menty, että kyllä siellä on paluuletkut löyty sinne jäälle ja selkeä veitty pienaluepelien siinä kulmassa ne jauho menemään ne oli jotain 2-2, kun ne veti siinä ihan siis pienellä alueella ja järkyttävällä temmolla. Kyllä. Ja sitten tuli kunnon loppuluisteluita ja muita, ja Nieminen luistelee aika usein mukana, joka on ihan hyvä piirre. Mutta sitten täytyy sanoa yksi asia, että silloin kun me nauhoitettiin semmoinen kesäspesiaali, niin nyt on tämä tullut palautetta tuolla noin paikallisen baarin tiskille, kun tuli yksilomaan sitä, että sinä sanoit, että se on 8-10 se Jyppi siellä. Niin mä sitä niin, mutta kuuntelitko sinä sitä sen jälkeen, että mähän sanoin, että seuraava kausi, niin siitä vaan sitten 4-6, että kun kulttuuria ei utampi, että nyt muutetaan niin jyrkästi tätä kulttuuria. Niin siihen vaan takertui se kaveri, ja niin väittäisin muuten, että aika moni muukin on takertunut. Ja en tiedä, tässä on nyt niin kuin se, että tämä on vahvistanut tämä joukkue ihan älyttömästi. Nyt on nimittäin, ja nyt on ammuttu kovilla. On. Siihen sun raha-asiaan, mitä sä sanoit siitä, että missä raha on kaivettu. Niin nyt on pelaajissa ostajan markkinat nimittäin. On. Tässä ei välttämättä niin kuin se, että meneekö tässä rahaa hirvittävän paljon tähän hommaan, koska niin kuin pelaajat tarvitsee pelipaikkaa. Tässä on yhden vuoden sopimuksia tehty ainakaan aika älytön määrä. Ja sen verran mä rupesin funtsimaan tätä asiaa.
Niin on muuten kaikilla muillakin joukkoilla. Niillä on Tepsi, HIFK ja muuta. Siellä on semmoisia 3-14 sopparia, jotka on kaikki yhden vuoden sopimuksia. Kyllä. Eli käytännössä tämä nyt merkkaa sitä, että tänä vuonna on, nyt niin kuin pelaajat taistelee sitä peliajasta. Ja ne tulee silleen, että ne saa vaan pelata, niin varmasti niin sanotusti huokeammalla hinnalla. Mutta tähän jyppiin nippuun, mikä tällä hetkellä on, niin kyllähän tämä niin kuin aika kova kama on tässä, että mun mielestä tällä aikana lähtee hirveästi peruuttelemaan. Ei kannata, joo. Mä laskeskelin pikkupäissään, että valmennus plus nämä vahvistukset, mitä on nyt saatu viime kauteen, niin kyllä me jossain 1,5 miljoonan nurkilla mennään. Mm. Vaikkakin pelaajat tulee hinnassa ehkä vähän vastaan sen pelipaikan edellä, mutta se, että mistä on erittäin positiivisesti yllättynyt, kun keväällä oli tämä tiedotustilaisuus, missä Rautakorpi ja Nieminen lanseerattiin ja kerrottiin silloin sekä toimitusjohtajan että hallituksen suulla, että nyt käännetään kurssi ja nyt ruvetaan tekemään asioita tosissaan, niin kyllähän tämä nyt signaali on vahva, että näin myös tullaan toimimaan. Kyllä. Ja tämähän on faneille uskomattoman hieno kausi lähteä seuraamaan. Mä uskon, että kausikorttimyynti on käynyt vähän eri tavalla tuolla toimistolla ja varmasti niitä irtolippumiehiä tulee niin, että saadaan katsoja keskiarvoa 500-1000 ihmisellä hinattua ylöspäin, koska ainakin itse mä oon aika täpinöissä, tai siis voi sanoa, että todella täpinöissäni odottamassa kauden alkua. Kyllä harjoituspelien perusteella niin palataan niihin vähän kohta havaintoihin tarkemmin, mutta siellä on niin hyviä juttuja jo nyt näkyvissä, että kunhan päästään runkosarjaa pelaamaan ja sieltä rupeaa ne asiat konkretisoituu sitten pisteiden ja voittojen valossa, niin on kyllä mielenkiintoinen kausi. Niin ehkä viime kaudella vielä tavallaan vielä, jos ajattelee ihan puhtaasti vielä jääkiekon ulkopuoltakin tätä kautta, mun mielestä se oli tärkeää, että nyt tehtiin nimenomaan se satsaus, koska no pari vuotta pelattu pandemian kanssa enemmän tai vähemmän. Mm-hmm. Ollut muutamia aika kolkkoja iltoja, että täytyy sanoa, että se lähitapsa on vähän nihkeä paikka pelata, jos siellä on tiistaina 2000 ihmistä. On. Se, että sitten siellä on kylmä siinä illassa ja sit tavallaan, että milloin tulee niitä hienoja juttuja, milloin tulee hienoja pelejä, milloin ne jää mieleen. Se vaatii sen 3,500 ihmistä sinne ja silloin se tavallaan tuo sen kotiottelun tunnelma. Kyllä. Ja niitä nähtiin pari viime vuoden JP-peliin, ne on käyty ehkä jo läpi. Mm. Tavallaan se, että ennen sitä pandemiaa, mä muistan vielä, mä sain joka matsi aikana silloin, kun ohjelin tapahtumia, niin aina yleisömäärä itselleni tekstiviestille. Että se kuulutellaan siellä peliä, on paljon ollut väkeä katsomassa. Niin en muista itse ennen, no just silloin 3 kautta sitten, että olisi ollut alle 3000 ihmistä yhdessäkään matsissa. Kun sitten taas viime vuonna tuntui, että se 3000 oli se hetki, kun nostettiin jo lavat ilmaan, että me onnistuttiin. Montako kertaa meni 3 tonnia puhki viime kaudella? Veikkaan, ettei mennyt yli 4. Se oli sitä 2200-2700, joskus 1700. Et jollain oli just tämä, että nyt kun lähtee uusi kausi, niin ihan eka juttu on se, että saadaan ihmiset halliin. En mä tiedä, että onko mitään parempaa tapaa saada ihmisiä halliin, kun tekee meillä mielenkiintoinen joukkue. Ja nyt tuo alkukausi vielä, se on niin kuin, vaikka mietitään kilpailullisesti, niin ei välttämättä ole ehkä se niin kuin tärkeä. Siinä vaiheessa ei vielä jaeta playoff-paikkoja, mutta tavallaan tuolle yleisölle, yhteistyökumppaneille, niin musta tuntuu, että ekat 10 peliä voi määrittää aika paljonkin sen suhteen, että miten jengi löytää sinne hallille, lähteekö ne tähän tarinaan mukaan. Ja mikä mua tässä pikkusen ihmetyttää vielä kerran, niin on tämä markkinoinen tässä asiassa. Mä en ole nähnyt mitään hypeä vielä. Mä näen tuolla ne muutaman paitamainokset, mitkä on tuossa, kun puotellaan tuonne Viitaniemeen päin. Siinä lukee ketä Tohilan paitaa ja sitten oli onko se Verilahtinen siinä 95. Niin, ei tässä yhden treenit, okei se kick-off-tilaisuus oli tuossa, kyllä 1000 ihmistä tuli paikalle noin. Se on ihan jees. Mutta missä se kaikki semmoinen niinku hype on siinä, että niinku semmoinen, että en mä oon nähnyt jyppiä vielä oikein missään. Ei päässä ole tullut mitään niinku tilaisuutta, tiedät sä, semmoista missä olisi niinku ollut pelaajia siellä antamassa nimmareita tai muuta. Ja se kick-offikin taisi olla silleen, että veti tunnin treenin siinä. Joo. Ja muuta, ja sitten niin muutama haastattelu tehtiin siinä. Että niinku nyt tarvittaisiin sitä, ihan sitä, että nyt tarvii niinku jalkautua, ja tästä on ennenkin ollut puhetta, ja nyt taas jälleen kerran avaan tämän kultaisen kurkkuri tästä asiasta, että
se tarvittaisiin nyt niin se kansan pariin mennä ja hei, tiedätkö ketään meillä pelaa tyyliin ensi kaudella, mennä kyseleen kanssa, mutta tulkaa peliin tuossa, jakaa niitä muutamia lippuja, mennä ne jypinpaita päällä, mutta kun musta tuntuu, että kiekko on tässä vähän siinä konservatiivista tämä touhu, että siellä mennään edelleenkin puku päällä tuolla ja sitten niin kuin sillä tavalla, että hoidetaan niitä pääyhteistyökumppaneita. Totta kai sieltä tulee se raha, mutta sitten se, että jos halutaan sinne vakiomassan päälle jotakin, niin sen jälkeen se tulee sitä yleisöltä se raha. Ja silloin kun sä saat sitä yleisöä, okei, totta kai sulla täytyy olla se hyvä joukkue siellä. Mm. Mutta en mä ole nähnyt tätä, mä seuraan jääkiekkoa. Mm. Niin kyllä mä tämän tiedon löydän sieltä joka tapauksessa, kun mä tulen tännekin tätä jauhamaan teidän kanssa. Mutta se semmoinen peruskuluttaja, mikä on tuossa noin, niin oma isäni sanoi 71 vuotta, joka hirveä internetmies ei ole. Mm. Et niinku, eihän oikein kuulu mitään, että on tietysti lehdessä ollut jotakin ja muuta vastaavaa, mutta ei niinku, silleen ole ollut mitään niinku, ihmeellistä. Semmoista, että nyt pitäisi niinku, jostain rakentaa sitä, mä käytän sanaa Joni Vesalaismaista toimintaa, koska se oli aina legendaarinen, kun se tuli aamulenkillä vastaan, se juosi sitä järveen ympäri siinä, niin lukon kirkkaan sininen paita päällä ja tai kollegipuku päällä aina veti siinä. Mm. Että se pitäisi niinku, olla sillä tavalla näkyvissä koko ajan tässä, että mä kaipaisin vähän lisää. Joo, ja sille kuitenkin tällä hetkellä taas on hauska, jos näkee autolla, niin siinä on JJK:n kettu maalattu isolla auton kylkeen. Ne on pieniä juttuja, mutta nekin ihan hauskoja, että no. Et just ihan sama homma. Jyppi, kamat päällä tuolla, miten se näkyy ja kuuluu. Niin joo, tuossa on Heikillä ja Tommillakin erittäin hyvät pointit. Ja se mistä isot pisteet Halttusen Jirille ja varmaan siinä Severilläkin oli osittain sormensa pelissä kevään toiminta, kuinka julkaistaan pelaajia niin, että saadaan kiima ihmisille tämmöisiä salapoliisityyppisiä tehtäviä, annetaan pikkutipsejä. Kyllä. Ihmiset on ihan sekaisin tuolla, kun seurasi jatkoaikaa, siellä oli valtavat ketjut, kuka tässä on, onko tämä Rooba, kuka tämä on, toi takatukka näyttää siltä, noi lenkkarit näyttää tolta, toi lasiseena on tommonen kaareva, no se on Tallinnassa, niin siinä niin kun jätkät veti ihan huippu hyvin nämä lanseeraukset. Ja nyt toivoisin, että se jatkuu tämä trendi tässä, koska tässä on alle 2 viikkoa kauden alkuun, ja nyt ollaan turhan hiljaa. Nyt pitäisi ottaa tiiseriä, ja nyt pitäisi heittää vanhaa videoa, missä nostetaan käsiä kattoon, ja kannua kattoon, ja CHL-viiriä kattoon. Nyt olisi se aika. Nyt niitä pitää ruveta sinne sitä kiimaa rakentaa ihmisille, että kausi alkaa juman kautta kohta. No kun mulle tulee koko ajan vaan U20-sistä matskua tuossa, noista U20-joukkueista, että niiden kausi on alkamassa, ja Olli Määtä mailaa arvotaan sille ja muuta, mutta sitten niinku Edarista, edusjoukkueesta niinku, ei tule yhtään mitään tässä näin, niin mua vähän häiritsee se. No se on just pitää tässä itse ruveta etsimään sitten. Niitä pitäisi tulla sen verran maksettuja mailta, että kyllähän tuo Kokle-operointi pitäisi olla sen verran, tässä on hyviä virmoja Jyväskylässä, jotka tekee sitä. Ja jotenkin enemmän olen omassa somefiidissäni niin nähnyt Suolahden Urhon ja Laukaan Gladiatorsien mainoksia kuin Jyp Jyväskylä. Ja tässä on niinku hauska juttu, mä en tiedä. Katsotaan totta, kun se tuulta purjasi, että mä en vielä heitä hanskoja riskiin. Mutta siinä oli vähän puhetta, että sinne tulee TikTokin mukaan, painostaa Instagramiin. Twitteri. Toivottavasti ne tulee nyt oikeasti, koska tuossa esimerkiksi mä en ole ihan hirveä pesisfani. Mutta silti jokaisen viime kesänä Jyväskylän Lohen pätkän. Tätä tarinoita oli hauska katsoa, kun ne juoksee siellä kentällä mukana. Todella mukavia. Melkein nopeiten saat tiedon peleistä sille, että katsopas vaan jätket pelaa. Nyt on tullut kunnari, kun tämän kameran kanssa ja hengitys kuuluu. Semmoisia vähän niin kuin tavallaan huonosti tuotettuja, mutta silti todella tärkeitä ja sen takia ne oli niin hyviä. Joo, ja siinä eletään hetkessä. Niin. Joo, ja sitten tuossa niin kuin kattelin Kirittärien someista ihan vaan tiedätkö, nopeita kyselyjä, että mikä on sun lempparisarja. Sillä olisi päässyt joku heikuttaa vähän Stranger Thingsia tai Pittsburgh Penguinsilla oli, kun pelaajat tulee jäälle, pikku mikrofonin kysymyksiä, että kuka on sun lätkäidoli? Ja sitten sulla on aikaa 3 sekuntia vastata ja sieltä tulee ihan mitä vaan. Ja tavallaan se, että siellä on niinku kauhean määrä vielä, se on vain vähän innoissaan siitä, että kun eihän tässä hirveästi ole tehty semmoista hassuttelua. Niin musta tuntuu, että siellä olisi yksi semmoinen markkinarko just tämmöisille mukaan nuorille. Sellainen niin minä, jotka... Ja yhtään näin niin kuin itseäni ja Heikkiä kehumatta, niin sanoisin, että kyllähän tuossa viime kauden sometempauksia, mitkä itseä nauratti, vaikka vähän huono on sanoa, että ne nauratti itseä, kun ne itsekin tehtiin, mutta oli nämä Harvia Hockey Corner-podcastin tämmöiset, tai tämän Harvia Hockey Cornerin tämmöiset pikkuvideopuffit, mitä tehtiin niin kuin kännykkäkameralla 10-15 minuutissa, välillä Viitaniemen ulkojäällä 28 pakkasta, Heikki vetää sortsit jalassa ja te wife beateri päällä, välillä oli jotain Risto Duffaa
Ja niin tämmöistä pientä hassuttelua, se on helppoa tehdä, ja nyt tämä trendi että, tai suunta, että siellä on nyt, mä jututin nimittäin perjantaina yhtä kaveria, joka on lähdössä siihen somen vapaaehtoiseksi, ja toivotin onnea, ja kerroin kyllä, että olen tyytyväinen, että tämmöistä rupeaa tulemaan, koska se on just sitä hetkessä elämistä, ja semmoista, sillä saadaan innostettua niitä ihmisiä, ja ihmisiä havahtumaan, että hetkinen, nythän siellä on pelit jo käynnissä, ja nopeeta tiedonvälitystä. OK, Jerry Turkulainen teki maali, niin se on minuutissa. Sen tietää jo usea ihminen, usea sata ihmistä. Ja toi on niinku, ja vielä tossa just tietyllä tavalla, se oli ehkä, kukahan sitä puhuu, olisiko ollut Jaajo Linnanmaa joskus radiossa, mitä se kertoi näistä omista tapahtumistaan. Et se on jollain lailla hauska, että vaikka siellä olisi 10 ihmistä, niin kyllähän saat sen näyttämään siltä, että on ihan mieletön meininki. Että siihen pitäisi kiinnittää. Toisaalta ehkä se on jonkun HIFKin osalta helppo, tai silloin on tehty tosi pitkäjänteisesti ehkä sitä hommaa, tai tiedätkö, aamuradiossa jengi hehkuttaa HIFKiä ja miettii sitä, että miten sitä saa jalkautettua tänne, niin se on helpommin sanottu kuin tehty, mutta toivottavasti se lähtee siitä nyt. Tämä oli mielestäni hyvä juttu tuo somevapaaehtoisetkin, että siihen saadaan jonkinnäköistä pehinää. Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten tähän kun otit IFK, niin kyllähän jos brändejä lähdetään katsoa ja miten asioita tehdään, niin IFK ja Kärpät, sinne voi molempiin suuntiin, ja etelä- ja pohjoiseen vilkuilla, kyllähän siellä on. Ja siellä on tehty. Ilveksellä. Ja Ilves. Ilveksen sometiimi, nehän sai nyt jonkun tunnustuksenkin niin tästä. On vuosia ollut sosiaalisen median hauskinta seurattavaa. Siellä on Mauno Ahosesta lähtien ollut tai nämä kummelivesselit. Ja, kyllä. Ja tota. Mutta tietyllä tavalla pitää sitten muistaa myös, että olihan sinne HIFKille, mitä tuossa äsken just kaiveli. Että siellä laskinko, että 13 kaveria töissä. Ja mitähän Jypillä voisi olla, 5-6. 5-6 ehkä. Tavallaan puolet siitä, mutta joo. Niin, nämä on valintojen maailma. Niin. Nimenomaan joo, se on totta, mutta ehkä nyt tällä hetkellä suunta on siinä mielessä hyvä, että ollaan panostettu tähän joukkueeseen ja urheilulliseen menestykseen ja otetaan vapaaehtoispohjalta tätä somen kehittämistä. Sieltä varmaan löytyy kyllä ihan hyviä juttuja, joita voidaan jatkojalostaa sitten myöhemmin. Ja kuulin tuossa huhuja, että Jypo olisi alkamassa ehkä omaakin podcastia tässä sorvaamaan, mielenkiintoista odottaa, minkälaista hokijargonia ja ketkä sitä sieltä rupeaa jauhaan. Saadaan tänne Keski-Suomeen. Ei olla enää välttämättä Keski-Suomen johtava kiekkopodcast. Tällä hetkellä ollaan ainoa, mutta kohta on kilpailu. Anteeksi, onhan Radio Keski-Suomalaisella on tämä Lotan ja sanokaa nyt tämä Seppälän rouva. Nyt tuli oikosulku. Niin hirveä oikkari sama. No Niko Seppälän lapsen äiti, sanotaan vaikka näin. Vaimo. Voisiko olla vaimo? Voi olla vaimokin. Niin sieltähän löytyy, mutta ehkä hivenen eri näkökulmasta niin jääkiekkopodcastia kuin mitä me tehdään. Mutta hyvähän se on, että annetaan ihmisille sisältöä elämään. Niin ja sitten toki homma, niin sitä ei kulkaa näkökulmat haittaa. Se on päinvastoin. Mä oon samaa mieltä. Kyllä. Mitä useammasta vinkkelistä, niin joo, parempi kyllä, vaan. Kyllä, on. Se on näin. Ja yhteistyötäkin voi jossain vaiheessa miettiä, että tulkoon jypimiehet meille vieraksi tai keskisuomalaisen rouvat. Se on mukavaa saada. Tuo keskisuomalaisen rouvat on niin epävirallisen virallisesti sovittu kyllä keväällä, että lahontellaan syyskuussa. Juurikin näin. Että se tulee sekin hetki varmaan eteen tässä piakkoin. Kyllä. Meidänkö sitten ruvetaan ruotimaan näitä pelaajia tässä näin, että nyt on mainontaa vähän pikkusen annettu semmoisia niin kuin vinkkejä ja muuta. Ja sitten yksi asia, mikä on tässä näin, niin siitä me on jaahdettu sillä aika pitkään jaahdella, että saataisiin se äänentoisto kuntoon. Ja nyt vahvasti näyttää siltä, että se äänentoisto saataisiin semmoiseen kondikseen, että sillä voi haastatella jengiä ja muuta, mutta niin, katsotaan nyt. Toivon mukaan se siitä lähtisi. Meidän peukkuja ylhäällä, että se kyllä rullaamaan. Kyllä. No niin, ei kai siinä. Nyt meidän täytyy kyllä ruveta sitten katsomaan ihan suoraan pelaajalistalta siitä, että mitkä teillä niin kuin sillä tavalla, että olette kattonut harjoituspelejä niin kuin meikäläinenkin tuossa pari kappaletta ja muuta, niin miltä tämä teidän mielestä tämä niin kuin nippu näyttää tässä? Tähän näyttää karmivan hyvältä silleen se. Onhan tässä omat pikku juttusakin, mutta niin, onhan tässä nyt. Mitä ajatuksia, kun katsotte näitä nimiä tässä listalla, niin mitä se herättää? Lähdetäänkö veskareista liikkeelle? Lähdetään veskareista liikkeelle. Joo, mä otan tuosta Jypin Instagramista auki, niin mä annoin kahden viimeisimmän harjoitusottelun kokoonpanot itse, niin mä
sen verran, kun tässä tänä vuonna täyttää 50, niin on pakko käyttää jo lunttilappuja. Niin. Mulla on hirveästi kerrottu näihin ikinä. Ehkä mä aloitin semmoisen pyörimän peikon. Niin, saattaisi 30. Alkaa puskea kriisi päälle. Leinonen on ottanut harjoituspelissä ihan hyvin kiinni. Kyllä. Ei ole mitään älyttömyyksiä ollut tuossa, ja se peli on ollut semmoista niin kuin harjoituspeliä, että hirveä määrä harhasyöttöjä, kiekon menetyksiä omalla alueella ja muita. Et siinä on veskarikin joutunut olemaan hereillä, että ei kerkeä niin kuin miettimään sitä, että mitä Hurrikaanissa on ruokana. Juurikin että näin. Siinä, ja Edi on, niin kuin, siis Lauri Kainahan on niin kuin sillä tavalla niin kuin perusvarma tässä hommassa. Että mä nyt sanon, että Bimmonahan Leinonen lyötiin siihen yhteen peliin silloin, Jusu löysi vähän silleen, se oli vähän semmoinen tilanne, että se painettiin aika pahaan paikkaan siinä. Ja kyllä. No, ei siitä se enempää, mutta nyt niin kuin Lauri Kainahan on niin kuin kova tekijä tässä, ja mä jos tuolla tandemilla mennään, niin se on oikein hyvä. En tiedä sitten, että miten ton Parkkisen kanssa se, että miten tää menee nämä pelihommat, että heitetäänkö Leinosta sitten välillä tuonne Keurulle kipasemaan vai A-junnuihin, koska se on vielä A-junnu ikäinen. Että Mutta siitä vielä pakko ottaa kiinni, mitä siitä kipakasta kärppäpelistä. Niin. Sehän mitä Jusu tässä sanoi, oli se, että kortti herättää. Niin, ja sitten nimenomaan, että oli kuitenkin mies innoista päästä niin pelaamaan. Kyllä. Se on niin kuin, saa sen liikakokemuksen. Ja joo, eihän siinä jää on murrittu. Kyllä. Jusun sanojen mukaan Leinonen otti hyvin sen ja oli innoissaan, että pääsi pelaamaan. Ja souvat, kuusi meni omiin, mutta elämä on. Ei kun Reena Tallis. Niin. Ja noin kaksi peliä, kärppäpeli ja sitten toi sporttipeli, mitä kävin paikan päällä katsomassa, niin hyvää peliä. Ihan, ja tärkeitä torjuntoja molemmissa peleissä, etenkin Mörkö Marko pitkällä mailalla otti noita kolme läpiä jo. Hyökkäysalueen katkoja siniviivalta ja polki läpi. Ja kyllähän siinä Leinonen oli mies paikallaan, otti kyllä komeasti kiinni, ei puntti tutissu. Riisu on niin kuin ykkösleijona aseistaan. Juuri niin, näin, niin kyllä. Voiko jopa sanoa, että lukitsi villieläimen häkki? No, joo, jopa tämmöisen vähän myyttisen mörköhahmon. Mutta oli. Hienot esitykset Leinoselta. Ja siihen ehkä vähän on tartuttava tässä, että hallilla sekä Suolahdessa että tuossa Hippoksella niin Edin tilannetta päiviteltiin, että onko mies jo nyt loukissa, kun ei ole näkynyt harjoituspeleissä, vai onko sitten valmennukselta tietoinen veto, että annetaan nuorten miesten ottaa vähän enemmän vastuuta tähän alkukauteen. Katsotaan, kumpi voisi olla se kakkosveska. Niin. Edi on kuitenkin jo marinoitunut useissa liemissä ja sillä lailla niin kuin kokenut liigatason maalivahti, että annetaanko sitten Edin vaan reenailla ja varmistetaan tavallaan sitä, että kauden alussa sitten mies on myöskin kunnossa. Ja sitten Laurikaisestahan on nyt tähän väliin Koskisen Kallelle terkkuja sinne toimistolle, niin Edin maskiinhan pitäisi tulla meidän Hockey Corner podcastin logo. Eli odotan kyllä innolla sitä, kun Edi ensimmäistä kertaa tolppien väliin maskipäässä luistelee, niin katson kyllä teatterin kiikareilla jo katsomusta, että onko siellä metso. Oliko määritelty logolle koko? Se oli noin 10 senttiä se, minkä laitoin Kallelle. Et se on ihan näkyvä kyllä. Tarvitsen paikka saatiin siltä kypärän sisäpuolelta. Sanotaan, että mä en puhu Kallelle, jos se sinne menee. Joo. Mutta jännityksellä seurataan. Niin. Edin pelikunto kauden edetessä, se on ehkä se, mikä itseä vähän eniten askarruttaa. Toivotaan, että mies pysyisi tikissä ja pelaisi ehkä Leinosen. Tällä hetkellä näkisin Leinosen kakkosveskana, niin se voisi olla joku 60-40 suhde tai 70-30. Koska kuitenkin Laurikaisella sitä loukkaantumishistoriaa on, niin jossain vaiheessa on hyvä antaa välillä sitten miehenä aina huilia. En hirmu huolissaan ole kyllä Jypin maalivahdeista. En mäkään. Toivottavasti Laurikainen pysyy kondiksi. Kyllä. Jos siellä tämmöistä huhua liikkuu siellä, niin vaan mietin sitä, että tässä on ihan vaan se, että annetaan niin kuin peliaikaa tässä ja katsotaan, että kumpi se vähän niin kuin se kakkosmoke on siinä, mutta jos Laurikainen on, toivottavasti ei ole. Mites pakit? Mä voin tästä itse paukauttaa sitten tässä, että tämä Josh Teves, tämähän oli Teves, mikä sitä nyt on? Teves. Mä en tiedä, mä pyrin ihan suomustaa Teves. Teves, mä en tiedä. Mun taipuu hyvin tuo Teves tuohon noin. Niin jos Teves. Jos. Jos Teves. Joo. Joo, joshan teki vaikutuksen. Teves teki vaikutuksen. Lähes diivamaisen
rennolla luistelulla siinä. En nimittäin nähnyt, että olisiko mies ottanut kertaakaan kunnon potkuja, ja en tiedä mitä Rautakorpi sitten sanoi, kun se oli se, oliko se just se toi, kun se paikaltaan yritti harhoittaa sen laajan vieressä sillä kärkisvikuhässäkällä, mikä siinä oli, ja menetti kiekon siellä, niin se oli suolahessa justiinsa, niin mä ajattelin siinä, että kun on pitänyt se kamera jättää siihen ja katsoa, mitä Rautakorpi tälleen tulee katsoa, että miten se naulaa sen siinä katseellaan siihen, koska eihän nyt tuommoista ammattimies tee, mutta kyllähän tämä niinku, sillä ei ollut kiire yhtään mihinkään. Mä haluaisin nähdä, että se luistelee edes kerran täysiä. Ja ylivoimallahan kaverihan oli niinku täysin ylivoimainen. Kyllä. Ja sitten se, että okei, no harjoituspeleistähän ei voi sanoa yhtään mitään, mutta kyllähän tuon Tevesin kanssa oli semmoinen, että mulla jopa tuli mieleen siinä, että mies yritti pikkusen kyllä itsekseen painaa siitä, ja siinä oli aina ne ylimääräinen, se, kun kahdesta meni ohi, niin se kolmas piti vielä sviguttaa siinä, jonka se onnistui harhauttamaan. Mutta mä olisin vaan toivonut, että se pitää kiekkoa vähän liikkeelle laittamaan, mutta kyllä mä uskon se siinä, että eiköhän nämä valmentajat saa se tehtyä silleen, ja tämä nyt oli tämmöistä harjoituspelin kikkailua. Vähän sama juttu kuin Kärppien pakki tuo, mikä tämä nyt on, siis tämä numero 55 tuo. Ohtamaa siellä nyt on hirveä pläkkäri, herännyt nimittäin aamulla 4 aikaan taas niin kuin saamatta unta, niin Ohtamaa niin syötti 2 kertaa harhaan siinä, niin mä ajattelin, että nyt täytyy olla harjoituspeli, koska sitä ei ole näkynyt edes, ei millään tasolla, ei missään ikinä. Niinpä. Niin 2 harhasyöttöä siinä ja sitten jopa kerran mä katsoin, että nyt se kierretään tässä näin, niin se ohite mentiin, mutta ei se maalille asti päässyt. Joo. Että siellä oltiin semmoisella niin kuin hyvällä fiiliksellä liikkeellä. Kyllä. Ja se mikä tässä nyt on vielä, mikä mua niin kuin Ottavainen on pelannut ihan okosti, ihan ok hyvin harjoituspeleissä. Kakkonen, siis ihan perusvarmaa työskentelyä, mistä mä oon digannut. Niku on taiteilija, ja siinä kun laitetaan tämä Josh Teves ja Niku samaan aikaan kentälle, niin se on niin kuin semmoinen, miten se sanottaisi, siinä on suuri voittava mahdollisuus ja helvetti iso katastrofimahdollisuus. Että ne voi olla semmoinen kuin legendaarinen Jyrki Lumme-syndrooma, että pakit törmää yhteen tuolla maalin takana. Että kun se molemmat kuitenkin tykkää lähteä liikkeelle sieltä ja Nikukin näytti aika hyviä nousuja tuossa. Ei mitään älyttömiä, on pitänyt sille lähtenyt ihan perusavauksella liikkeelle, ei ole mitään. Mutta sitten kun nämä 2 sankaria lähtee niin tuohon ykköspakkiin, niin hassuttelemaan vastustajaa. No siinä hassustellaan vastustajaa, että sitten täytyy jo sentteri olla semmoinen, joka osaa lukea sitä, niin tässä on niin kuin vähintäänkin mielenkiintoinen tilanne. Peruspakkeja mun mielestä mä oon tykännyt, Peltola ollut ihan hyvännäköistä duunia kanssa ja Seppälä. Että kyllä tästä muotoutumaan alkaa. Mä edelleenkin pikkusen toivoisin sitä, että jos tähän löytyisi semmoinen, tässä on nyt taitoa ihan käsittämätön määrä, tai niin kuin sillä tavalla, että on niin kuin Niku ja Josh Teves, niin siinä niin kuin kärki päässä, mutta semmoisen niin kuin vielä kerkeää Marttisen Jyrille soittaa, että konttorilta huomioon, että vielä kerkeää, se menee tietääkseni Gladiatorsiin pelaamaan, niin vielä kerkeää soittaa sinne ja sanoa Jyrille, että one more year. Että nyt saatte takuvarmaan helppo ykkössyöttö ja Plexin kautta keskialueelle ja poikittaista maalieessa. Se paatisi semmoisen, mun mielestä Nola Jonkman tähän pakistoon, niin sen jälkeen mä olisin valmis ostamaan Pykkälä pikkusen korkeamman sijoituksen kuin se, mitä mä veikkasin tuossa meidän edeltävässä jaksossa. Kyllä. Mä en ole varma, mä en tehnyt faktatsekkausta tähän, mutta oliko niin, että Teves ei ole NHL kautta AHL-kaakelun ulkopuolella pelannut? Ei ole, 1 NHL-peli. Joo. 1 ja muut meni AHL:ssä. Yes. Näkyykö, että nyt pelaa ensimmäistä kertaa isossa kaakelussa? No, ei minun mielestä. Ei minunkaan ei, mielestä. Ei minun mielestä. Se oli siis, luistelu oli niin kevyyttä, että siinä mä haluan nyt nähdä se, että toivottavasti se olisi niin kuin semmoinen, että ei käy sitä, taas menee meikäläisen puheenporineksi tässä näin, mutta että se olisi kuitenkin semmoisessa kunnossa tullut tänne Jyväskylään, ettei käy sitten silleen, että niin kuin se, että se olisi, että kun ruvetaan oikeasti rullaamaan tässä, niin lokakuussa näyttää siltä, että sillä on paikat hajalla, kun silleen niin kuin kondis kestää, että se on istunut tuon paikallispupissa niin kuin koko kesää tuossa. Kyllä. Ei, kyllä mä ootan, se on vähän tyylisä vastaus, mutta mä ootan oikeasti, että mitä Sami Niku tekee liigassa. Kyllä se on. Se on kiva katsoa, kun pakki osaa pelata ja nimenomaan rytmittää ja vähän hassutella just näin. Ja toisekseen, niin kyllähän Jypin historiassa, että aina kun on ollut rehellinen takapiska, niin on tapahtunut hyviä asioita. Että niin joo. Että nyt siltäkin osin, niin se on näyttävä pelaaja, sitä mä ootan, että
on. Pääsee ihailemaan. Odotusarvoisesti se on liigan top 5 pakkeja tulevalla kaudella. No pitää olla. Pitää olla. Koska ja sitten ainut, mikä mua tässä nyt niinku sillä tavalla mietityttää, on tässä. Malinen sai viime kaudella 2 vai 3 vai 4 liigapeliä. Mm. Se pelasi A-junnoissa. Ei laitettu Keurulle eikä mihinkään. No se on merkitty tänne pakiksi. Ja harjoituspeleissä niin en nähnyt niissä kahdessa, mitä kävin katsomassa. Jos se ei ole loukkaantunut, niin nyt mä toivoisin sitä Maliselta, että niin lähtisi nyt niinku keupaa, lähtisi ihan mihin vaan, että saisi niinku peliaikaa itselleen. Tässä on kuitenkin silloin varaukset olemassa, ja mies on taitava, joka on hyvä liikkumaa muuta, mutta niinku se on sillä tavalla, nyt tarvii niinku peliaikaa, ja se ei se A-junnut välttämättä nyt se ihan oikea paikka, koska sä lähdet pelaamaan jotain A-junnun ja alkusarjaa sinne, missä on 24 joukkuetta, että siellä on niinku se 24 senkin, kun tulee vastaan, niin tulee joku plussi akatemia. Niin se ei ole oikea paikka Maliselle. Se on just näin. Itse tuossa sekä kärppäpeli Suolahdessa että sitten tämä sporttipeli Jyväskylässä kävin katsomassa ja vähän poimin tuohon ylös pakkipuoleltakin. Teves sai molemmissa peleissä kyllä kirkkaat plusmerkinnät. Kommentteja olin tänne heittänyt varmaan peliä omassa päässä ylivoimalla. Hyvää peliä, hyviä vetoja viivasta ja se mikä näistä vedoista viivasta pisti silmään, niin siinä ei tosissaan vedetty siihen ensimmäiseen polkkariin, mitä tarjosi vastustajan pakki, vaan siinä katsottiin pää ylhäällä, milloin on väylä maalille auki, siellä oli kaveria maskissa, ja sinne annettiin teräviä rannareita. Lähti kyllä hienoja rannareita kaverilta, useampi. Liike oli hyvä, ei ole perinteinen kanadalainen, tulee tänne rapakunnossa ja pelaa puolitoista erää ja sen jälkeen luistin ei liiku. Veti 60 minuuttia molemmissa peleissä peräkkäisinä päivinä hyvällä liikkeellä, hyviä harhautuksia. Paitsi se yksi kärkikynä, jos se olisi onnistunut, niin se olisi ollut kyllä todella hieno. Se olisi ollut hieno, kun se veti eka se kärkikynä ja selkeän paino sitten jalkojen välistä menemään siinä. Ja lähes se liikkeelle, mutta olisiko ollut just ohtamaa vastassa siinä, sehän potkasi se kiekko. Ei tästä nyt mennä 4-7 luistamista, ei mennä läpi tuolla. Mutta todella hyvin pelaa paineen alla. Kärppäpelissä etenkin näkyy sen, kun kärpät aika kovaa paineisti kahdella miehellä. Ei sillä ollut mihinkään kiire. Ei ollut. Ihan rauhassa, pienessä tilassa pelaa ja hyvällä syötöllä peliliikkeellä. Erittäin positiivinen yllätys näiden kahden pelin jälkeen. Sitten lisää pakkeja. Ottavainen, aivan selkeä parannus viime kauteen. Todella varmaa peliä, hyviä vetoja. Siis, joo, avaussyötöt. Avaussyötöt, joo. Ottavaisella, jotka oli viime kaudella välillä niin hukassa kuin voi vaan olla. Nyt napsu aika lailla kohalleen. Ja muutenkin se peli-ilme oli ihan erilainen. Siinä mentiin iholle kulmissa, annettiin vastustajalle painetta. Hyvin aktiivista, hyvää puolustavaa jääkiekkoa. Olin tosi tyytyväinen kyllä. Kakkonen, uutteraa pelaamista, taklauksia, karvaamista. Sitä kakkosta, mitä nähtiin viime kaudellakin, mutta versio kakkonen ehkä. Ja veikkaan, että tämä kesän reenaaminen näkyy nyt siinä. Nyt jaksetaan painaa, nyt jaksetaan nahistella, jaksetaan karvata. Se on kaikki tämmöinen johtaa varmaan sieltä hyvästä pohjakunnosta tai peruskunnosta. Ja sitten mä lasken aika paljon siihen itsekin, itse lasken kyllä siihen, että ne, jos se viisikopeli nyt vielä ihan kunnossa on, niin siellä on veitty varmaan viime viikkoa asti silleen, niin ne oli ollut siellä, silloin kun se Vaasan homma oli, ne oli ollut kuortaneena leirillä. Joo. Niin jos siellä jalat on pikkusen tukossa, niin semmoinen 1-7-1, niin en mä nyt hirveästi ala voivottelemaan siitä. Ei, koska tuossa sporttipelissä taas pisti sportin kahden ekan ketjun peli, eli ykkös- ja kakkosketjun, niin ne pystyi luomaan kyllä aika moista mylläkkää välillä Jypin päähän ja todella hyvää liikettä. Tosin siellä nyt taitaa olla puoli Ruotsia pelaamassa sportin ykkös- ja kakkoskentässä, että tämä Lööke varsinkin niin oli aika vesseli ja muutkin ruotsalaiset. No sitten pakeista vielä nostettava tuohon Seppälä. Kärppäpelissä Suolahdessa pelasi hyvää varmaan omaa peliä, mutta kyllähän mä seisaltaan taputin, kun se hippokselta pistettiin suihkuun. Siinä oli sitä maalin edus pelaamista. Sopivaa kovuutta, ei nöyristellä. Se oli tää pitkä poika, tää Sporotilta, sanokaa nyt sen nimi, varmaan 2-metrinen. Niin se vaan meidän Silu väänti sen siitä kuulen niskalenkillä polvilleen jäähän ja en mä tiedä, se tuomio oli 5+20. Sehän tuli päähän se taklaus siinä ja mä sanoin välittömästi pojalle, että tässä saa muuten legendaarinen 5+20 ja 5+20, että niin kuin ei heittänyt hanskoja pois, niin siitä ei saatu ottelurangaistusta, mutta se 5+20 tuli siitä
Oliko se ryntäyksestä vai estämisestä? Estäminen oli. Joo, estäminen se oli siinä, mutta sehän osui niin kuin ihan kalahti päähän siinä. Mm. Ja sitten se oli se tappelu, oli siihen se 5+20 ja tota niin se... Mä sitä tappelusta oli vähän, sitä, niin yleisökin pikkusen syttyi, kun se näytti vähän siltä ainakin tuosta telkkarikuvasta, että siellä olisi yleisö edes ollutkaan, mutta tota niin. Kyllä siellä ihan hyvä meininki oli hallissa. Joo, mutta se oli siis, joo, kyllä mä tykkäsin tästä hommasta. Se oli kuitenkin siinä, että se aloitti kauden tämmöisellä 50 minuutin tota niin, sanktiolla siinä. Mutta sanoppas Heikki, kun oot sekä pelannut meistä eniten, että myöskin tehnyt tuomarihommia, niin voiko antaa 5+20 ja 5+20 samalle pelaajalle? Voi. Okei. Okay. Voi antaa mitä 5+20, käyt ensin taklaamassa jonkun kylmäksi, sen jälkeen tappelet, siitä tulee ottelurangaistus ja sitten heitetty hanskat pois siitä, tulee toinen ottelurangaistus ja sen jälkeen vielä kolmannen kerran tota, meit siellä käytävällä ja no itse asiassa varmaan mitähän sä vielä voisit tehdä. No hyökkäät sinne katsomoon sitten vielä pelaajan, niin kyllä siitä 5+20 vielä saat. Niitä sä voi antaa mun mielestä ihan niin paljon, okay, kun tulee eri rikkeistä siinä. Tämä oli mulle uutta tietoa. Mä ajattelin, että se 20 on vaan ottelukohtainen, koska se on ottelurangaistus ja niitä ei voi niin kuin samassa ottelussa kertoa. Se on pelirangaistus. Se on okay. Pelirangaistus 5+20 ja ottelurangaistus on 25. Okay. Tämä on vanhaa hyvää aikaa silloin 2000-luvun alkupuolella. Hyvä. Jakeli. Mutta Raimo Helminenhän otti silloin sen kuuluisen, tota, niin sai 10 eka ja eikö se sitten saanut siitä vielä pelirangaistuksen käytöksestä, jonka jälkeen se vielä sai sen joku 5+20, kun se kävi jotain köhnimässä. Et mun mielestä siinä, sehän löytyy se klippi tuolla YouTubesta. Mä en muista, miten se ihan tarkalleen meni, mutta tota, on näitä annettu. Vai koska Pelikaanien peli oli silloin aikoinaan B-junioreissa, niin ensimmäisessä erässä lopetettiin 18 minuutin kohdalla, kun tuli joukkotappelu ja 218 minuuttia jäähyjä oli. Mutta Vaajakoskella onkin omat säännöt ja omat rangaistukset. Tikkakoskee vastaan oli siinä. Jota. En ollut pelaamassa, mutta oli katsomassa ja sanoi, tämmöistäkö tämä jääkiekko on siinä. Oli isin kyylä, meni sinne ja sitten oli paita, oli piilottunut kiljua sinne tota, ylämäkeen sinne metikkoon ja sitten tuli alaspäin. Joku katsomusta kävi kiinni tätä pelaajaa siitä laajan yli, tälle, kun sille sivuplekseä niin, tai verkkoja niin, kävi siinä. Niin ensimmäinen erä 18 minuuttia, niin Antti Hämäläinen, vanha liigalinjuri, terveisiä Analle vaan, niin ilmoitti, että nyt on kyllä semmoinen homma, että Nyt me lähdetään kotiin, että toinen porukka lähtee Vaajakoskelle, tai jää tänne Vaajakoskelle, ja toinen voi lähteä Tikkakoskelle siinä. 18 minuuttia. Kyllä. Pelaajat loppu kesken, kun oli kolme pelaajaa ja Pelikaanille jäänyt, ne jotka jäävät sinne vaihtoaitioon, kun se joukkotappelu tulee. Mä varmasti ennenkin sanonut, mutta mun on semmoinen, että tätäkö tämä jääkiekko, että vitsi miten siistiä oli se, että Petäväli ulkojäällä, ne pelasivat varmaan kolmas divisioonaa, en tiedä, että... Nelosta. Pelasi nelosta. Joo. Siinä oli kerran semmoinen, että vanhat kehäketut tiedät, kun peli meni pitkälle iltaan, niin 9 sammuu, kato kaukalosta valot automaattisesti kellolle. Niitä ei koskaan ajastettu tai muistettu ajastaa. Pari minuuttia jäljellä ja 9 revättää valot kiinni ja sitten kuuluu samaa teiltä kentällä. Sitten, ai saatana! Ja sitten kun ne valot leivataan takaisin päälle, niin siellä on alin pakki ilman mailaa ja kaveri näyttää, että nyt se on kunnon golfwingi suoraan pohkeelle sillä hetkellä, kun valot hävisi. Kyllä. Siellähän oli silleen, tämä on trönsyllä ihan hirveästi, mutta tämä on podcast. Laita oli tälleen vinossa ja mä olin tuomaroimassa jotain peliä sillä pakkasella. Siis se pystyi, laita oli niin kuin kaatunut ulospäin siinä, niin joku ampui sen kiekon siihen laidan yläreunaan. Semmoisen niin polvenkorkoisena mä väistin sen ja sitten se osui tuonne ylös niin kuin perselle, tolle, niin kuin se alaselkä. Mä rupasin katsoa, niin mä katsoin, että ei helvetti, se laita on, niin kuin, se on kallellaan sinne ulospäin. Niin se tulee, kun se kimpoo, niin se nousee tälleen se kiekko aina veti sitä ylöspäin siinä. Niin mä rupasin niin jännittämään, että mitähän tässä on, kun kiekko vetää tuohon rumpuun. Että sehän nousee sitä, nousi sitä ränniä pitkin, kun se lähti kiertämään siinä. Niin nyt tulee aina sellaisia pikkusia ylläreitä, kun tämä paukku tulemaan. Joo. No, mutta joo, rönsyylistä asiaa vielä. Niku jäi tuossa mainitsematta. Kaveri pelasi minun mielestä kyllä puolivaloilla nyt nämä harkkapelit. Veikkaan, että aika tietoinen valinta. Ihan liikehän on mahtava. Syötöt, muutamia semmoisia läpisyöttöjä tai pitkiä syöttöjä. Yksin läpi tilanteita haki ja näin. Mut odotan mieheltä kyllä sitten, kun kausi alkaa, niin selkeästi vielä ehkä näkyvämpää peliä. Mutta hyvä, että saatiin Niku, ja silloin kesällä, kun nauhoitettiin tämä meidän jo legendaariseksi muodostunut negatiivinen Jypin mollausjakso, niin silloin Niku ei ollut vielä julkistettu, ja minä ennustin, että sieltä 6-8, niin kyllä se tuo Nikun
saapuminen niin nosti sen niin, että kyllä lähempänä kuutta minun mielestä ollaan tällä kaudella runkosarjasijoituksella kuin 8. Uskallankohan mä tässä näin mennä? Mä en uskalla mennä tuohon Harris-baariin enää käymään siellä, kun joku tulee aina kertomaan oman mielipiteen tässä näin. Tai sitten tekoviikset laittaa tuohon eteen. Naamioituisi. Kyllä, kyllä. Minä en ole uskaltanut käydä ollenkaan kodin ulkopuolella, kun tämä ostojoukkuekin saa jonkunlaisen negatiivisen kaiun ihmisten tai kuulijoiden ihmisiä oletan heidän olevan korvissa, mutta ei puhuta nyt siitä sen enempää. En tarkoittanut sitä lausetta ehkä ihan tässä perinteisimmässä ostojoukkueen merkityksessä. Niin, siis mä Tommi oli sanomassa jotakin, mutta mä oon nyt niinku sitä mieltä, että joo, niin mä en vittu Nikusta sanoa sen takia yhtään miten, koska mä oon sitä mieltä, että se veti kyllä ihan puolivalolla nuo harjoituspelit. Että kyllä. Se oli varmaan nyt, eikö siellä ole pieni muksu kotona ja muuta, niin siellä on pikkusen kato valvottu yöllä ja laitetaan sen piikkiin. Kyllä se kun kausi alkaa, niin se rupeaa lämpiä sieltä. Ihan varmasti. Niin, siis, mutta tässäkin, tässä Jypin joukkueessa, niin mun mielestä onko tässä 12 vai 13 yhden vuoden sopimusta? Mutta se on just se, että kun kaikilla muillakin joukkueilla on tällä hetkellä se, että sen verran mä niistä takaisinpäin otan niistä omista tarinoista niin sitä kesältä, että kun tää on nyt niinku semmoinen markkina tällä hetkellä, että sä pelaajat tulee yhden vuoden sopimuksella siihen, koska ne ei tiedä sitä seuraavasta kaudesta, pelataanko jotain muuta liikaa, niin ne ei vitsi sitoutua siihen, koska nehän totta kai haluaa arvottaa itseään ja haluaa fyrkkaa saa jostain enemmän. Totta kai. Ja niin. 14 on yhden vuoden, niin. Tai joilla on vuosi enää sopparia jäljellä. Niin. Kyllä, että tässä, mutta siis kyllähän tämä puolustuspää, niin on tämä, jos ei ylivoimalla lompsa heilu, niin mä ihmettelen siinä, ja jos ei niinku ylivoima pyöri, niin sitten täytyy niinku jostain muusta etsiä vikaa kuin puolustuksesta. Kyllä, just näin. Kyllä sen kolmion kärkeä alkaa semmoista ukkelia olemaan, ja siihen vasemmalle puolelle tuo se entinen 3-7, nykyinen 7-7, niin mutta en tiedä. Joo, eli tämmöinen yhteenveto, niin Vekelle terveisiä, että yksi semmoinen jämäkkä oman pään puolustava puolustaja, niin. Kun saadaan tähän, niin silloin meillä ei puolustuksen kanssa ole niin. Hätäpäivää. Mä kyllä siis semmoisen ottaisi tuolta jostain semmoiseen Miro Karjalaisen tuohon, vaikka sitä kaikki inho siitä, jostain kumman syystä, niin 1+1 liikassa ja jäähypisteitä tulee silti, mutta sitten kun tulee ne kriittiset hetket alivoimalla, niin 6 metriä pitkällä 135 jäykkyydellä kepillä tulee huitamaan siihen maali eteen. Niin onhan se semmoinen isällinen ote siihen hommaan. Kyllä. Joo, mä olin vaan kato siinä kohtaa vielä kalastelemassa lisää faneja, kun mun mielestä me puhuin, että me mennään playereihin tänä vuonna, siinä viime jaksossa, siinä surullisen kuuluisessa, ja meni sen ruveta värjäämään, että eikö tähän kuulosta, kun tekin nostat tätä rimaa koko ajan ylemmäs. Mä en vielä sanonut mun virallista kommenttia tähän, mulla on tähän sijoitukseen vielä olemassa semmoinen. Mutta ei, menisin tuossa vaan, että kato, nythän tuossa julkaisit noin Kortepohja City, KPC-räppärit lähtee tuonne kiertueelle, ja ne oli lähipatiolla kanssa, niin älä. Mä ajattelin, niin, nyt voi mennä kato sinne jo vähän nuuhkimaan, että kuka soittaa sitten mestaruusjuhlissa, että kyllähän tää siltä alkaa kuulostaa, että me ei kuulostaa tietysti. Sä oot ollut sinne paikalle. Kortepo. Eli Tampereelle terkku, että pitäkää pojasta hyvä huoli, se on tulossa tänne seuraan. Joo. On. No joo, siinä varmaan oli aika hyvin toi pakkiosasto käyty läpi. Hyökätäänkö hyökkääjiin seuraavaksi? Joo. Aloittaako Heikki siitä totuttuun tapaansa? Saanko ottaa ensin, ennen kuin sanot mitään? Niin. Yksi tärkeimmistä jutuista, nyt kun puhuttiin sitä IG:stä, niin siinähän oli näitä IG-livejä. Niin. Eikö ollut? Ja pelaajat kävi. Mä en ole ihan varma, olisiko ollut just kulkaa Petmanin Mikko, joka aktiivisesti myös kuvasi, kun pojat kävi pelaamassa padeliin. Siitä niin kuin mun osakkeet nousi välittömästi, niin se on niin kuin kesäreenien aatelista. Toivottavasti nähdään. Toivottavasti se siirtyy tuonne jääkiekkokentille se kaikki osaaminen ja taito, mitä siinä pelissä tarvitaan, koska jos paneeli osaat pelata, niin kyllä ihan mitään muuta vaan kaikki tulee siihen. Niin justiinsa. Joo. Mä oon nyt onnellinen siitä, että Jypillä voi olla sitten semmoinen niin kuin raastava nelosketju. Mm. Mikä aina, koska minähän sitä mieltä, että niinku, taitopelaajat on ihan jees, se on hieno semmoiset kärkismikumiehet. Mutta kyllähän mietitään mitään enemmän semmoinen vähän toistaistaan kyllainen armoton tommoinen puhas voimalaita hyökkää, että tehot on 1+1 kaudella, mutta sitten niinku, kerättyjä kiekkoja siinä kropassa, niin niitä voi laskea niitä mustelmien määrällä sitten playoffien jälkeen siitä, ja mies on täysin hajalla aina sieltä, että semmoinen niinku, se lämmittää. Ja mulla on, niin kuin, nyt olisi olemassa semmoinen aihio tähän näin, mutta mä en tiedä pysyykö se kasassa, mikä on niin kuin nähty, mutta on mun mielestä vähän liian vähän. Christopher Petman,
ja sitten tuo Wigren. Siinä on niinku semmoinen aika raastava kenttä. Ainoa mikä mun vähän mietityttää tässä näin on se, että meillä on ulkomaalaisia senttereitä tällä hetkellä tossa, että kun Plätseri tai sitten Plätti on ykkössentteri. Ja se nyt voi vaihtella siinä, että miten menee, miten se sattuu niinku pyörähtämään tuo homma. No siinä on kaksi sentteriä. No, ketäs me sitten kolmoseen laitetaan keskelle? No siinä on Lassila ollut nytte. Lassilahan siinä on käynyt pyörä. Lassila itse asiassa pelannut aika hyvin nyt näissä harjoituspeleissä. Tuossa on siis Kemelikassa samaa ikäluokkaa. Ja sitten meillä on nelosentterinä Braden Christopher ja se on ulkomaalainen. Että mä en tiedä, onko tämä ajatusmaailma vähän jo muuttumassa siihen suuntaan, että pelipaikkakohtaisesti vetää enemmän. Mutta kun yleensä on totuttu näkemään, että ulkomaalainen on ulkomaalainen, se on niin kuin huippuvahvistus tähän hommaan. Mutta en tiedä, minkälaisella hintalapulla Christopher on. Koska nyt jos tuo Rautakorpi on laittanut se semmoiseen rooliin, missä se tällä hetkellä on siinä neloskentässä, niin se on, että tyhmiä jäähyjä leipo viime kaudella siellä, mutta mä nyt epäilen sen, että tuo Rautakorpi pystyy, tai valmennus pystyy niin kuin kitkemään ne pois siltä. Niin meillä on olemassa semmoinen aihe. Petman ajelee siinä, ja sitten Wigren on tuommoinen kahden suunnan sentteri siinä, niin meillä on niin kuin nyt olemassa semmoinen nippu siinä, että tuossa niin kuin tulee vanha hyvä aika tulee mieleen siinä. Petman käy pamauttaan pari pommia, siihen alkaa Christopheri vähän huitoon mailla siellä, menee siinä, ja sitten Wigren tekee kahta suunta. Enitenhän noista varmaan pisteitä tulee tekemään, no veikkaa sinne Christopheri, mutta riippuu sitä. Mutta jos se on roolitettu neloseen, niin mun mielestä oikein hyvä. Kyllä. Sitten toinen juttu, mikä mulla nyt on tässä mielen päällä, on se, että nyt on Joakim Kemelin The Kausi. Laina Nashvillestä, voisi sanoa, että no niin, sulla NHL-sopimus taskussa. No ei ole, nyt pitää niin kuin näyttää, miten tämä jääkiekko hakataan tällä kaudella. Ja nyt on niin kuin siinä kaksi semmoista sentteriä sulla siinä niin kuin tarjolla. Plätseri, joka liikkuu vähän enemmän siinä, pelaa kahteen suuntaan, tekee pojoja semmoisen, veikkasi 3-40 väliin tällä kaudella. Tai sulla on siinä sitten olemassa semmoinen vanhan liiton sentteri, tämmöinen taitosentteri, joka itse asiassa liikkuu vielä kyllä 3-7 todella hyvin. Eli toi Geoff Plätti. Ja mä en tiedä, että miten nämä tulee rakentumaan nämä kentät. Mä epäilen siitä, että Platt ei tule pelaamaan Kemelin kanssa. Taisi pelata yhdessä harjoituspelissä, mutta ehkä se on enemmän, se vaatii Kemelin semmoisen liikkuvoiman kahden suunnan sentteri, eli Plätserin tuohon rinnalle. Ja sitten toiseen laitaan semmoisen niin kuin työmyyrä, joka painaa menemään. Sillä voi olla, se voi olla käytännössä ihan kuka vaan näistä, ihan kuka vaan vaikka Roopakin laittaa sinne, kun Roopakin menee kahteen suuntaan painaa maalille. Niin tässä on nyt se, että niin kun me tarvitaan nyt tuolle Kemelille nyt se paikka tässä. Ja menestyksen kannalta, niin se, että me saadaan Kemelille semmoiseen hyvää iskua, eikä tuu semmoista oloa siinä, että ei saa maalia, ei tuu, että tulee semmoinen apina sinne selkää. Harjoituspelit oli mitä oli, 20-pisten kisathan meni todella hyvin, ne meni oikein hienosti. Mutta niin kuin, nyt pitää saada niin kuin semmoisia onnistumisia tähän kaupunkiin, että jos mies saadaan oikein kunnolla irti. Harkkapeleissä se oli se ylivoimamalli, mitkä se nakutti sieltä, niin ne oli varmaan unohtanut viime vuoden videoita katsoa niin kuin kokonaan, koska se seisoi siellä, se hakkas mailaa näin jäähän siellä, näin, nosti sen pystyyn ja huuti vielä. Että niin kuin mä sille neljälle, niin mä ajattelin silleen, että se kuuluu tänne kotikatsomoihinkin asti tässä näin, että kun se tulee se paikka, niin kyllähän se vetää sieltä sen maalin. Mutta niin kuin viime kaudella nähtiin, niin sitä ruvetaan ihan varmasti sitä YVltä pelaamaan pois. Mutta tämä on siis mielenkiintoinen turkulainen, ihan perusvarmaa työskentelyä ollut tässä, puustinen, elämä mun mielestä niin kuin todella hyvässä kunnossa tällä hetkellä, mitä on nähnyt, ja se luistikin liikkui sillä tavalla, että sehän veti oikein kahteen suuntaan paino menemään tuolla, kun välillä se on semmoinen vähän flegu ollut, mutta tämä oli oikein hyvä. Siellä on Lopsakin heilunut vanhaan malliin tuossa ja heittää niin kuin älykästä pikkunapparaa syöttöä, että niin kuin, mä näkisin, että tämä hyökkäys, niin tällä ei kannata hirveästi peruutella. Reservistä löytyy täältä näin niin kuin vielä ukkoja, ja sitten vielä, jos tarvii sanoa, että sieltä löytyy vielä lisäkenttää, koska Mikko Perttuhan heitettiin toiseksi tuonne Keupaan. Kyllä. Mikä niin kuin sieltä Pertun kannalta, koska hyvä pelaaja on, niin vähän harmittava takaisku. Että mä niin kuin, tämä on tämä hyökkäys, niin tämä on mun mielestä niin kuin todella kovaa. Niissä on muillakin joukkueilla, että mutta niinku tässä on niinku kaikki olemassa siihen, että voi niinku menestyä. Se key issue on tässä, että se lähtee vaan niinku sitten pyörimään oikein kunnolla se homma eteenpäin. Peleissä on näyttänyt hyvää. Mä itse asiassa toi Plätin kanssa, niinku, eihän Plät on
sehän voittaa nyt 60% sulle aloitukset tuossa, että ihan käsittämättömän hyvä ukkeli aloittamaan. Ja plus sitten se ylivoima, semmoinen niin kuin semmoinen Raimo Helmistyylinen, petää semmoisella vanhalla, tai ei vanhalla CCM-mallilla, mä tykkään niistä semmoiset todella löysät luistimet sillä, ne CCM, tota RPK joku 60 vai mikä se on se malli, mitkä ne valkoiset pitäisi painaa menemään tuolla. Mut joo, mä, mutta tota, siis todella innolla oota. Ja Gardneri lopetti viime kauden hyvin. Nyt sitten tälle kaudelle vielä siihen, niin on olemassa niin kuin hyvä aihe tässä. Kyllä. Ei voi kyllä olla eri mieltä noista. Itsellä mitä nyt, jos pelaajakohtaisesti otetaan muutamia nostoja näiden parin harjoituspelin kohdalta, niin Plätti 3+ Suolahden pelistä Kärppiä vastaan. Suvereeni aloittaja. Siinä pelissä otti kyllä varmaan yli 60% aloituksista. Joo, siinä se oli. Sitten vetää niin matalalla aloitusasennolla vielä semmoisella. Joo, se on melkein spagaatti, että se lähtee siihen. Ja tota, hyvät otteet hyökkäyspäässä, mutta myös omassa päässä. Ja kyllä näkee, että 37 vuotta kaveri on hakannut ammattilaissarjoissa kiekkoa. Ei ole kiire mihinkään, ylivoimalla. Ihan rauhassa kattelee, fiilistelee, pystyy pelaamaan paikkaa kuin paikkaa. Menee tietysti mielellään sinne maalin taakse, mutta tota, erittäin hyvä pelaaja. Lassila, Kemelin junnukavereita, molemmat pelit mitä nyt näin, niin iso plussa. Ei vielä ehkä loistanut niin kuin pisteiden valossa, mutta se työmäärä, minkä kaveri jätti askiin, niin onhan se oli huikea. Ja Suolahdessa oli mun mielestä oli illan näkyvin hahmo Jypin pelaajista. Se oli koko ajan, kun se oli jäällä, niin se teki oikeita asioita. Se raasto karvas, taklas, kulmassa väänti. No nyt kun tuli tämä kulmavääntö, niin viime kauteen havaintoja siitä koko joukkueen ilmeestä, kun pelataan laitojen lähellä, niin nyt mennään iholle, nyt otetaan mustelmia, nyt kaivetaan kiekkoa, paineistetaan aktiivisesti. Niin ero oli kuin yöllä ja päivällä viime vuoden jengi. Et varsinkin loppukaudesta viime vuonna ehkä siellä rupesi porukka vähän jo säästeleen, että kun ei ole enää mitään tavoitteita, tiedetään, että ollaan playereiden ulkopuolella, niin ei ehkä ajettu tilanteisiin enää sillä lailla, sillä intensiteetillä, kuin mitä sinne pitäisi mennä, mut nyt oli hyvää tekemistä. Turkulainen, Jerry on Jerry, jatkaa siitä, mihin viime kaudella jäi, on kaukalon viihdyttävimpiä hahmoja, maagisia syöttöjä jakeli nyt teki Hippoksen pelissä. Niin kuin mä sanoin jo silloin, kun toissa kaudella, että jos jätkät Jerryn hyökkääjä ja ketjukaverit olisi vähän enemmän hereillä, niin ne paukuttaisi kaikki 20 pistettä kaudessa enemmän. Sieltä tulee sellaisia syöttöoivalluksia, että siellä ei jätkät osaa välttämättä niin kuin älytä, että nyt se kiekko tulee tuohon. Että se Jerryn pelin näkemys ja semmoinen äly on niin kuin poikkeuksellinen. Vähän semmoinen Sebastian Aho-tyyppinen ulosanti miehellä. Aivan huikea ja tosi hieno juttu, että tuli vielä takaisin. Kemelli, joo, ylivoimalla kyllä pelote maalia paukuttaa siitä. Mutta sitten viisi peliä ehkä oli vielä vähän sellaista hakemista. Tietysti kun siinä on nyt taas uutta kaveria rinnalla. Mutta en näe, että tulee olemaan kaudella mitään ongelmia. Kyllä varmasti on yksi Jypin niinku kantavia voimia. Tässähän on niinku, sanotaan, että tässä taistelu pelipaikoista aika kovaa, koska niinku, sitten me ei puhuttu Lahtisen Sevestä eikä mistään, koska Lahtisen Sevehän on ottanut järkyttäviä hyppyjä eteenpäin tuossa. Nyt painoi sen Platzerille se erittäin hyvä syötö sinne. Muutenkin oli semmoista, se on jättänyt semmoiset pikkukikat pois siitä ja nyt on niinku suoraviivaisemmaksi mennyt se peli. Niin Severille pitäisi löytää nyt paikka. Kyllä. Mä nyt mielellään halusin nähdä siinä niinku tulossa tekemässä kentossa Severi. Juu. Ja sitten toinen on tämä Samuel Salonen. Kyllä. Kun viime kaudella katsoin, niin se on niinku semmoinen kanssa, joka painaa menemään siellä. Että niinku tässä on nyt tässä on paljon jengiä, mutta että niinku taistelu pelipaikoista on kovaa. Että niin mieltä, siis ihan oikeasti mä oon edelleenkin sitä mieltä, että niinku Kemelle pitää olla tulossa tekemässä kentässä, pitää olla top kutosessa. Kyllä. Mutta niinku... Niin ihan oikeasti nyt joutuu taistelemaan siitä, että siis kyllähän se laitetaan siihen, mutta niin sitten se, että... Pysyykö se? Niin pysyy, että niin nyt joutuu niin taistelemaan sitä peliajasta ja muuta, että niin kuin, tässä on niin kova nippu tämä hyökkäyspää. Joo. Toi on niin kuin, ehkä itse, mitä mä odotan todella paljon, on kova nippu. Ja just tavallaan, mitä tässä puhuttiin, niin
Rooban voi laittaa sinne, mutta sekin viime kerran kun kävi pelaamassa, niin 30 kaappia. Mm. Nyt tuli takas C-rintaan saman tien, että kyllä niin kuin kova odotus myös Roballe, että siinä alkaa asioita tapahtua oikeaan suuntaan. Ja eikö Jerry silloin tarjoillut nimenomaan tuolla toisessa kohdalla aika paljon, että mun mielestä se on niin kuin sanomattakin selvää, että Jerry Rooba on yhdet laituriparit. Kemel, kuka on se toinen? Mutta Jerry onnistui myöskin Puustisen kanssa silloin edellisellä kaudella. Et siinä on sitten taas, että onko se kumman kanssa, lähteekö se Rooban vai Puustisen kanssa se peli kulkee paremmin. Vai heitetäänkö joku niistä sentteriä ja pistetään niin, ne kolmestaan sinne niin, sekoilemaan. Niin, ja sitten ketä, niin, ja sitten, no, mutta kattokaa nyt sitten se, että mitä sitten jauhoi. Ulkopuolella tässä alkaa olemaan ukkoa niin paljon. On. Tässä on niinku aika iso, aika leveä rosteri. Tässä kausi on pitkä, mutta niin on leveä kyllä rosterikin. On. Mutta se on mun mielestä se on vahvuus nyt, että siellä valmennuksella on palikoita, mitä tavallaan rakentaa eri formeihin. Ja varmaan on näin harjoituskaudella ja harjoituspeleissä sitä haettu niitä koostumuksia, mitkä vois toimia keskenään. Ja varmaan sitten tässä alkukauden aikana se vaan vielä siitä sitten niin kuin jalostuu, kun päästään tosipeleihin. Mut jatka vaan, Tommi, anteeksi kun keskeytin. Ei oikeastaan mitään lisättävää, että sanotaanko, että kiva aina spekuloida niillä ketjuilla ja muuta, mutta mä en tiedä niin vähän tästä jääkiekosta loppuun, että mua ei kannata kuunnella. Aina mitä mietin samaa, että kauhettava leveä, tai niin, on paljon pelaajia, mutta jollain lailla, jos nyt katsoo paria viime vuotta, ja vaikka sitä viime vuoden, no silloin oli pandemia jylläs hallissa, että loppui äijät kesken, mutta ehkä tässäkin mun mielestä huokuu se, että et tietyllä tavalla, nythän se muutos, nyt tietää sattumanvaraa, että siellä on väkeä, ketkä nousee sitten nappaamaan. Että kyllä. Edelleen toi on niin kuin herättää mielenkiintoa ja sanotaanko niin kuin tulee semmoinen olo, että et ollaan enemmän kuin valmiita tähän vuoteen. Mm. Kyllä, ihan samaa mieltä. Mä just tästä otan Keupa HT:n kokoonpanot, jos näkisi tuosta jotain joukkueen, niin tähän sillä Koskela tähän laajuuteen, niin vielä täytyy muistaa, että siellä on Koskela on Keupassa, Airo, katsotaan ketä muita täällä vielä on. Perttu. Joo, niin on. Et siellä on vielä niin kuin heti 3-4 ukkoa, jotka pystytään heittämään liikarinkiin tarvittaessa. Niin. Et nyt on kyllä laajuutta on niin, että väistämättä joku, joka ansaitsisi pelata liigassa, ei välttämättä hirveästi saa tällä kaudella pelejä. Niin mä mietin tässä nyt sitä just sitä, että niinku sen takia mä sitä Braden Christopherin tilannetta vähän tässä peilasin, että onko meillä joku, joka pystyy sen Braden Christopherin paikan ottamaan tuossa, esimerkiksi Anton Strooka. Mm-hmm. Koska meillä on kaksi hyvää ykkös-kakkoskenttäsentteri tuossa noin. Pystyykö Lassila nappaamaan siitä itselleen paika. Mm-hmm. Kyllä tämä niin mun mielestä niin siinä on semmoinen tilanne, että se voi olla silleen, että Braden Christopher on kuitenkin ulkomaalainen tuossa, ja jos siinä on korkea hintalappu päällä. Mm. Yksi semmoinen juttu, mikä Braden Christopher teki viime vuonna, tai kukaan muu ei pystynyt, niin aina kun Jyppi saa ylivoima, niin se oli näyttävä, kun se naama paukahti mediakuutiolle, että ladies and gentlemen, let's get up and get loud. Totta, niin kyllä. Siihen me tarvitaan sitten joku, en tiedä olisiko sillä TV-sillä sitten sama, että seuraava tunnelman nostattaja siihen. Kyllä. Joo, mutta niinku, kyllä tämä hyökkäyspaini, tämä on kyllä, tämä aika livakka. On, kyllä mä odotan todella innolla, että minkälaisilla koostumuksilla ensimmäisiin muutamaan liigapeliin lähdetään sitten sutimaan kiekkoon. Joo, mä en odota edelleenkään niistä ekoista liigapeleistä ihan hirvittävän paljon, koska jos siellä vielä vetään tässä viimeisiä leirejä silleen, että siellä on pakattu koko kesän niin menemään aika järkyttävällä intensiteetillä ja mitä niillä on ollut, niin siellä on vetty 10 metrin viivajuoksuja ja muuta ja niin kosketetaan maata ja näitä testejä, niin kyllä se peli vasta, niin se on joku marraskuu, niin sitten me tiedetään niin kuin vähän enemmän tässä näin joulutauko, semmoinen, että missä mennään, koska niin kyllähän tämä tämmöisen niin sanotun äijämäisyyden toi Rautakorpi tähän näin niin kuin omalla habituksellaan jo. Kyllä. Ja niin kuin sillä yleisellä olemuksellaankin tuossa, että joo,
Tämä on hirveän vaikea, ja sitten kun lähdetään nyt veikkaamaan niitä sijoituksia, niin mulla oli 8-10 viimeksi ensi kaudella, jos tämä runko pysyy samana ja muuta, niin meillä on yksi maalivahti tuolla, joka on myös kansanedustaja, en mitään nyt nimeä sanoa tuossa, ja yhdessä kirjassakin on, Valtarin kirjassa, niin se nimi siinä, niin sanoi tuolla Vaajakosken kohinoissa, haastateltiin, että miten Jyppi sijoittuu ensi kaudella, niin sanoi, että no kyllä se kasijoukko on painaa tässä. Se on kuunnellut mua. Niin, se on varmaan kuunnellut sua, niin mä nostan tuosta mun 8-10, mä heitän 8, ja nyt kuunnelkaa tarkkaan tätä seuraavaa kommenttia. Kun tämä kausi on mennyt hyvin, joukkueen runko saadaan pysymään suht samanlaisena, sen jälkeen 4-6 kaudelle 2-3-2-4. Et seuraavan kerran, kun nähdään siellä Harrisin tiskillä, kaikki ne, jotka tuli sanomaan siinä, niin sanokaa, että nyt kuuntelin loppuun. Ei tarvitse mitään muuta sanoa. Joo, mutta niin kuin se... Sori, mä en pystynyt keskittymään tuohon loppukaneettiin, kun mä miettin, että missä Valtarin kirjassa sanotaan kenkä sinä olet. Siekkinen. Ei kyllä tuu mieleen. Koska niin kuin kaikki muutkin joukkueet, mä oon katsonut nyt muiden joukkueiden rostereita kanssa, niin kyllähän Kärpillä niin semmoinen ihan ok nippu on tälle kaudelle kasattu sinne. Että niin kuin puhuttiin, että se, ne on aina malannut, kun niillä ei ole senttereitä sillä Kärpissä, niin nyt on nimittäin senttereitä sen verran, että ei lopu kesken, että siellä voi niin kuin laiturita siitä on loppunut nyt kesken, että kaikki sanoo, että ei tarvitse nyt senttereitä, kiitoksia enää, kun Harri Aho hommata yhtään ainutta. Mutta niin kuin Jypillä, niin kyllä se on siihen 8-joukkoon painaa siinä, mä veikkaisin, että se on siinä 8 tuntumassa se paikka, ja se siitä, että niin kuin, nyt me on tehty paljon muutoksia, ja se, että ne muutokset ajetaan sisälle tässä hommassa, niin siihen menee vähän aikaa. Tämä kausi 8, ensi kausi, tai kausi 23-24, 4-6. No niin, nyt yhteenvetona 8 voi olla aavistuksen parempi. Niin. Mulla 6-8, ja Tommi rupeaa etsiin sitten tuonne Areaukiolle, niin jo DJ:tä sitten. Kyllä, kuortapohjan räppäri. Kultajuhliin. Kuulee, jos jatkat kuuntelee tässä vähän. Niin eli ihan hyvinhän tämä niin kuin näyttää tästä lähtevän. Valmentajistahan me ei keritty puhua mitään. No voidaan nyt puhua muutama sana tässä. Otetaan niin muutama sana vielä tähän. Mä voin jatkaa siitäkin. Onhan se rautakorpi, kun se siellä möyhyä siellä jäällä, ja Nieminen ampuu pleksiin kiekkoja siinä ja muuta, ja sitten kun tulee kentältä pois, niin tuo Viinikaisen Juha, joka on tuossa pojan joukkueessa valmentajana, niin kysyi Rautakorvalla, että miten siellä menee, niin kyllä siellä mennään, voitaisiin mennä kovempaakin. Ja jatko matkaansa ohite. Mä rupesin naurattaa ihan hirveän paljon. Buukilla oli seuraavana meillä vuorotulossa siinä. Aika kova. Joo, ei kyllä. Näiden kahden harkkapelin perusteella niin mun ihan pahimmat katastrofiajattelut ei toteutunut tai vielä ainakaan konkretisoitunut. Että sehän oli ihan jääkiekon näköistä. Siinä hyökättiin raikkaasti. Pelattiin hyviä kuvioita, oli hyviä lähtöjä, ihan selkeästi näki, että jätkät on reenannut semmoisia, että kuinka täältä omasta päästä lähdetään veivaan eteenpäin tätä kiekkoa. Ei ollut sitä trappipelaamista, pitkiä viivelähtöjä, kahvakiekkoa, mitä kaikkea nyt Kultajukan menneisyyteen on tämmöisiä sanoja liitetty. Se oli ihan mun mielestä nykyaikaisen jääkiekon näköistä, ja tietysti tällä hyökkäysrosterilla, mitä on tukemassa maailmanluokan pakkeja, muutama kappale ja erittäin hyviä liigatason pakkeja siihen nippu päälle, niin kuin Heikki sanoikin äsken, että nyt ei kannata niin kuin jarrutella, nyt kannattaa antaa vaan mennä ja hyökätä. Et kyllä se, mikä mulla oli vähän semmoinen, tietysti kun ei Jukka ole koskaan niin sanotusti omaa joukkuetta valmentanut, niin kehon kieli ja se semmoinen tuomareille puhuminen siinä peliaikana jäähyistä ja muista vähän semmoinen jupina, niin ei ollut ihan ykkössuosikkivalmentaja tähän asti, mutta kyllä innolla odotan, mitä mies saa täällä aikaa. Ja sitten Nemohan on kanssa iso persoona, niin huikea nähdä, että mitä tämmöinen kaksikko täällä pystyy tuottamaan urheilullista menestystä. Ja varmaan saadaan aika värikkäitä lehdistötilaisuuksia ja haastatteluja tuolla hallilla. Ja toivon mukaan saadaan vesselit joskus tänne meillekin. Mä mietin tuossa vähän itse, että jos me saataisiin tähän alkukauteen vaikka Nieminen ja sitten loppukauteen Jukka, niin voitaisiin vähän kysellä sinne vaan, jos toimistolla joku kuuntelee, niin
niin, olisi mielenkiintoinen kuulla tässä, että tietysti kauden alussa, niin, että mitä on lähdetty tältä porukalta hakemaan ja mitkä on valmennuksen tavoitteet, ja sitten loppukaudesta tietysti kuulla sitten vaikka päävalmentajan kertomana, että miten näihin tavoitteisiin on päästy ja miten siitä eteenpäin, kuitenkin 3 vuoden sopparit on kavereilla taskussa, niin tämähän on tämmöinen projekti. Kyllähän tässä viihdyttävä kausi tulee, siitähän me ei päästä mihinkään, mutta kyllähän se niinku, ehkä se nyt on todettava tässä näin, että just, että Jusu on niinku enemmän semmoinen pelaajalähtöinen valmentaja ja muuta, niin sitten kun ne joukkueet, niinku ne tarvii semmoisen, vähän niin kuin lapset tuolla tarrassa, ne tarvii siellä semmoista, että niinku sitä komentoa, semmoista niinku preussilaista kuria, mitä mä oon tässä nyt kannata itse niin kuin joissain asioissa hyvin. Noudatko tuossa noin aamulla 4 ylös ja heti 4.30 aamuleikki. Niin, jotenkin se on siinä huokkuu sitä habituksesta semmoinen. Minulle ei vittuilla tyylinen asenne. Että niin kuin, en mä tiedä, että se, että onko itse asiassa, meneekö se edes niin, että se Rautakorpi ei ole mitään, onko mitään muuta kuin johtaja siellä, ja se tekee ne asiat, se on siellä paikan päällä, se pitää sitä niin kuin yllä sitä hommaa siinä, sitten sulla on niin kuin oikeassa, on vähän niin kuin se homman toimitusjohtaja, sitten sulla on se ympärillä ne apurit siinä, jotka sitten niin kuin työstää niitä hommia, pelitapaa, siellä on Pönö Heiskanen, joka on hyvä, erittäin hyvä kakkosvalmentaja ollut, ja Ville Nieminen, joka on toteuttanut kanssa. Ne ymmärtää pelitavasta ja muista vastaavasta. Sitä mä en väitä, ettei kun Rautakorpi tietäisi pelitavasta. Mm. Mutta onko ihan oikeasti jako tehty semmoinen, että minä olen tässä nytte, ja sinä hoidat tuon tontin, ja sinä hoidat tuon tontin. Ja minun tehtävä on se, että mä seison tälleen näin tuolla preeneissä, ja sitten kovempaa, luistele siellä, ja sitten muut heittelee kiekot tässä ja muuta. Koska sekin, siis tämmöinen vanhan liiton johtamistapa, niin kyllä se toimii jollekin. Ja nyt mun mielestä näyttää semmoiselta joukkueelta tässä, että tässä on vähän pikkusen semmoisia kokeneempiakin pelaajia, ja vähän vähemmän kokeneita, niin semmoinen kuin isähahmo tulee pikkusen nostaa ryhtiä pystyyn lisää, niin saa niinku tehoja tähän hommaan. Totta. Joo, ja se mitä itse mietiskelin tuossa, että Jukka on kuitenkin aika pitkään jo näitä hommia tehnyt, niin varmaan jollain tasolla haluaa myöskin sitten siirtää sitä omaa valmentajan ammattitaitoa perintönä sitten hänen niin kuin kakkosvalmentajille, Niemiselle ja muille. Mm. Että siinäkin mielessä se voi olla mahdollista, että ehkä vähän annetaan jo vastuuta enemmän ja ollaan tavallaan se direktööri siinä sitten isoa kuvaa kattelemassa. Ja, niin. Mut kauden mittaanhan se tullaan näkemään. Niin, siis, jos on tuollainen jenkkimallinen, niin kuin Scotty Bowmankin, niin en mä tiedä tietääkseen jääkiekosta yhtään mitään, mutta se habitus riittää siihen niin kuin, ihan tälle karskisti sanottuna se asia. Kyllä. Että niin kuin sehän tässä hommassa on se, ja sitten kun kyllähän pelaajat saa pelata, eihän tämä nyt semmoinen, ja ei sun tarvii, ei niitä pelitapoja niin hirvittävän montaa ole tuossa, että kyllä siellä trappia tullaan ensi kaudella valitettavasti pelaamaan, koska sitä pelaa kaikki. Kyllä. Paitsi Jukurit pelaa semmoista vähän modattua, niin kyllä tämä, mutta kyllä tämä mielenkiinnolla odotan, mutta ja oikeasti rupesi nyt vähän, mä ajattelin aamulla tuossa vielä, että jaksaako tänne tulla nauhoittaa ollenkaan, mutta mä rupesin itsenikin kiinnostamaan, kun tässä rupesi puhumaan, tässä oli yllättävän paljon asiaa. Oh, tunti 17 on nyt paukkunut narulle, että ihan hyvä avausjakso, toivotaan, että joku jaksaa tämän vielä kuunnellakin. Ja varmaan tuosta tulevasta kaudesta niin pyritään silleen parin viikon välein saamaan tämmöinen meidän höpinä osio, koska siitä on tullut jonkun verran palautetta, että enemmän tätä spekulointia ja asioiden käsittelyä. Ja sitten viime kaudellahan se keväällä lipesi siihen, meillä oli niin valtavasti hyviä vieraita tarjolla, niin että tehtiin näitä henkilökuvahaastatteluja oikeastaan pelkästään niitä. Niin otetaan nyt sitten tähän kakkosseasonille silleen, että tehdään sitten näitä henkilökuvia vaikka kerran kuukaudessa erikseen. Joo. Ja tiedän, että sieltä on aika koviakin nimiä tulossa. Jostain syystä meillä on niin kuin vetovoimaa, että siellä on tulijoita kyllä. Niin mielenkiintoinen season 2 tulee kyllä. Ja ihan samoin mulla oli myös vähän semmoisia, että miten tämä homma nyt tästä lähtee, mutta nyt kun tässä ollaan toista tuntia höpötelty, niin kiekko kiimaa rupeaa nostamaan. Joo, ja sen verran kiimaa tuolla tapahtunut tuolla alasarjoissakin, että en rupea edes käymään tässä mitään kaikkea. Esimerkiksi meidän legendaarisessa Savo-Karjala kakkosdivisioonan lohko neljässä on tapahtunut, että siellä on niinku
siellä on harjoituspelejä tällä hetkellä hakataan, ja siitä sitten erikseen, katsotaan sitten kun lähdetään puimaan tämän kautta eteenpäin tuossa, ja nehän aloittelee vasta tuossa marraskuun alussa käytännössä sarja, kun sitä kakkosta pelataan kerran kahteen viikkoon. Eläpä sano, kuule, kyllähän Urhollakin oli jo tässä kuussa pelejä, oliko kaksi? Niin, oli Gladiatorissa ja on Peltsankin pelannut, se pelaa Suomen kappia nyt. Niin pelasi joo, kyllä. Niin, mutta se on hyvä uutinen, joo. Varmaan kaikki kuulijat mielellään ottaa vastaan tänne, että alasarjakorneri jatkuu. Alasarjakorneri jatkuu ehdottomasti, koska siitäkin tuli kommenttia. Se ei tullut se itse asiassa ei tullut tuossa Härrisin tiskillä, vaan tien toisella puolella Teerenpelin tiskillä. Mihin jäi kekäläinen alasarjakonnari? Kyllä alasarjakonnari turvee tuossa. Nyt on materiaaliakin sen verran tuossa jätkille soitellut, että niinku, täällä tullaan kovempana kuin koskaan. Että Ja yksi, mikä tuli tuossa Hippoksella perjantaina palaute, niin naiskiekosta voitaisiin ottaa kans alasarjaan, niin on ihan vaikka spesiaali jakso tehdä naisia. Kyllä, naisia. Mikä se tilanne? Eikö nyt ollut niitä jyppejä lähtenyt sarjaan? No se on juuri se, meidän tässä sanoi, että niin siinä on. Siinä oli vähän semmoisia, että kustannustaso on noussut aika korkealle. Ja sitten tässä on paljon aiheita, muun muassa se, että miten niin Jypillähän nyt voidaan keskustella tätä junioritoiminnasta enemmän. Sinnehän on sinne palkattu sinne alas niin kuin se junioriorganisaatio lisää porukkaa. Ja siellähän sitä kauttahan silloin vähän kulut noussut ja varmaan naiskiekostakin yksi syy on se, että toimistokulut kuormittaa. Niin. Ja. Kyllä, apuvalmentajia tullut lisää, taitovalmentajia ja tämmöistä näin. Sanotaan, että ensi kaudesta vielä sen verran, että meikäläistä ei niin paljon hallilla varmasti nähdä kuin viime vuonna. Mutta teidät sieltä totutusti löytää myös Hockey Cornerista. Katsotaan, tähän tuleeko siihen vielä joku etuliite. Niin. Viime kaudella se oli harvi, ja onko siihen joku sitten innossaan tulossa tälle vuodelle, mutta, tai tälle kaudelle, mutta me Heikin kanssa siellä jatketaan. Ja ei vielä sopimuksen nimeä, sitten kun teillä on vaikoskelaisen mikroyrittäjän poika, niin ennen kuin nimi on paperissa, niin ei vielä tiedä, mutta keskiviikkona tietää vähän enemmän. Keskiviikkona podcasti tiedetään. Podcasti jatkuu kuitenkin. Podcasti jatkuu. En nyt uskalla mitään kiveen hakattuja julkaisuaikatauluja vetää, mutta että aavistuksen tihemmin näitä meidän jargonijaksoja kuin viime kaudella. Kyllä. Ja sitten siihen sopiviin väleihin sitten vähän pelaaja ja valmentaja, ketä nyt satutaan aina saamaan tänne studioon, niin haastatteluja. Että. Joo, kyllä. Eikö me lähdetä näillä vielä eteenpäin? Mä luulen, että tuossa tunti 20 minuuttia on nyt mennyt puhki, niin onhan tää nyt jo pre-season spesiaalijaksolle ihan ok mitta. On tää ihan. Tässä kohta alkaa FC Aanuksen sählyvuoro alkaa. FC Aanus, ei Anus, vaan Aanus. Aanus. FC Aanuksella alkaa vuoro tuossa noin kerkeä varttia välillä, niin sinne näyttää pojille vähän, miten avataan peliä. Meikä lähtee tekemään fantasy draftia tulevalle NFL-kaudelle. Kohta alkaa meidän, enpä sanokaan meidän liigan nimeä, koska se ei kestä, kuulkaa tämmöistä radio-taajuutta, mutta lähdetään siis peikkaamaan NFL-pelejä. Kohta alkaa jenkkifutiksetkin, eli kyllä tämä on syksy hienoa aikaa, kun sporttia tapahtuu joka suunnassa. Padelia ja NFL:ää ja SM-liigaa ja NHL:ää ja sitten, aika ja mitä. Sitten mulla on tietenkin perinteisesti niin meidän saksalainen puhdasrotuinen koira täytyy käyttää illansa lenkillä. Mulla ei ole tälle illalle muuta ohjelmaa kuin ehkä maksuttelen tästä tämän siihen kuntoon, että tuo meidän Ruoste Productionsin Alpertti sen saa sitten viimeistellä julkaisukuntoa, sitten mä rupean tekemään kantarellipizzaa. No niin. Hei, leikkimielinen kisailu joulutauolle siirryttäessä, kenellä on tämä päässä? Jypin pelaajista, ei meistä. Kuka on ykköstykki pisteiden valossa joulutauolle siirryttäessä? Jerry. Perhana sä veet vähän niin kuin meikäläisen sanat suusta. Mä en ota samaa. Mä olisin ottanut Jerryn, mutta nyt mun täytyy äkkiä. Mä äkkiä välitää. Korva Puustinen. Puustinen. Laitetaan tohon, että H. Jerryn kohdalla, että T. Ja perhana soiko. Nyt on vaikea kyllä. Tulee jää oikein yhtään mitään. Ota Oroke. Se oli vitsi. Ota Niko Seppälä. Ai vitsi, se olisi kyllä, Niko on kyllä niin huikea kaveri, että se tekisi mieli ottaa, mutta mä veikkaan, että ihan joulutauolle asti ei pakki kultaista kypärää. Tosi olihan se viime kaudellakin niin tuolla Honksilla aika pitkään päässä, että jos mä haluaisin oikein helpolla lähteä, niin mä ottaisin tuon Kempsukan. Rooba olisi yksi hyvä. Severille soisin sen. Mites Kyllikki? Kuka ihmeen? Glätseri. Niin,
Kyle Platcher. Se on Tapparassa kyllä niin pitkään kantanut sitä välillä, että kyllä mä sanon tuon Kemelin. No niin. Niin tota. Mikäs tässä laitetaan? Mitä laitetaan oikein veikanneille? Ne kaksi. Häviäjät tarjoaa vaikka Hurrikaanissa lounaan sitten. No aika huonoa. Mun mielestä pullo konjakkia voisi olla aika hyvää tuohon noin. Minkä laatusta konjakkia? No XOH on paskaa, niin VSOP. VSOP konjakki. Prastadi. Mä olisin lähtenyt niin parhaalla mahdollisella konjakilla, eli yhden tähän jalluun. Ei sekään huono. Ei se. No me voidaan tässä kauden mittaan sitä vielä pohtia, joo. Mutta sovitaan, että se on joku tämmöinen värjätty viinapullo. Kyllä. Väriviina. Mm. Päihteet Kossu kiinni. Beach. Kyllä. Ja Alko ei ollut sponsoroimassa tätä jaksoa. KN-tuotteet kyllä sitäkin isommin. Ja sen verran vielä loppukaneettina, että meille kyllä sponsoreita mahtuu. Mm. Jos joku haluaa näkyvyyttä, tässä vähän kalastellaan nyt studiotilaa, jos saataisiin semmoinen, mihin pystyttäisiin sisustaan pikkusen valmiimman näköiseksi tämä miljöö, ja ehkä pelipaitaakin on tulossa ja muuta tälle näin kaudelle, niin jos siellä koet, että painetta on tilillä, firman tilillä, niin meille sitä saa syytää, me sitten jaetaan se tuonne hyvän tekeväisyyteen, eli lasten ja nuorten liikunnan tukemiseen. Kyllä. Tullaan tästä varmaan joitain firmoja lähiaikoina lähestymäänkin tämän aiheen tiimoilta, mutta kyllä. Jos joku, jolle ei älytä soittaa, niin kuulee tämän, niin meihin päin voi ottaa yhteyttä. Mutta hei, kiitos jätkät. Saatiin hyvä höpinä tähän aikaan ja julkaistaan tämä kohta, niin päästään tästä siirtyyn kaudessa eteenpäin. Niin, täytyy mennä tuonne passaamaan. Heti ensi viikonloppuna, jos tiistalla julkaistaan, niin heti ensi viikonloppuna tuohon Härisin tiskille. Kuuntelee ensimmäiset kommentit. Keskiviikko taisi olla julkaisupäivä, kun Albertilla oli vapaapäiviä sille, että keskiviikkona saadaan pihalle. Siellä on jotkut hyvät opiskelijabileet sitten. Kyllä. Hyvä. Ei muuta kuin tästä eteenpäin. Yes, no niin, kiitoksia. Kiitos. Moi.